Erinomaista sunnuntai-iltapäivää myös täältä selostamosta, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan kauden 4. Formula 1-osakilpailun San Marinon GP:n lähtöä, joka aivan hetken kuluttua tuosta pääsee käyntiin. Tilanne suomalaisittain tähän kilpailuun on siis se, että Kimi Räikkönen lähtee tähän kisaan aivan tuolta joukon viimeisenä, mutta tietysti me kaikki uskomme siihen, että Kimi tästä huolimatta M-pisteistä tänään taistelee. Paalupaikalta starttaa uransa ensimmäistä kertaa 24-vuotias brittikuljettaja Jenson Button, joka starttaa samalla uransa 70. Grand Prix-kisaan, joten mielenkiintoiset lähtökohdat Erkki Mustakari tuosta eturivin osalta. Tullaan näkemään mielenkiintoinen lähtö tähän kilpailuun. Kyllä todellakin, ja tällä radalla niin lähtö on hyvin tärkeässä osassa. Vuonna 2001 Ralf Schumacher otti loistavan lähdön, ja tuon loistavan lähdön ansiosta onnistui sitten pitämään kaikki muut koko kilpailun ajan selkänsä takana ja otti uransa ensimmäisen voiton. Ja niin kuin olemme ehkä jo aikaisemmin todenneet, niin tällä radalla ohittaminen ei todellakaan ole helppoa. Ja mitä tulee sitten valittuihin kilpailutaktiikoihin, otetaan nyt lähtö on tietysti yksi tärkeimmistä, koska lähdössä on aina mahdollisuus kaikkein nopeiten parantaa tuota omaa sijoitustaan suhteessa tuohon lähtöruutuunsa. Niin on nuo taktiikat, jotka sitten astuvat peliin, kun kilpailu käynnistyy. Ja Renault-tallin tekninen guru Pat Simmons totesi, että mitä suurimmalla todennäköisyydellä huolimatta siitä, että varikko suoralla korkein sallittu nopeus tämän viikonlopun aikana kilpailun kuluessa on 80 kilometriä tunnissa, joka on 20 kilometriä hitaampi kuin mitä on ollut 3 kauden ensimmäisessä osakilpailussa, niin kärkipäämiehet todennäköisesti tulevat tekemään 3 varikkopysähdystä. Sen sijaan suurin piirtein tästä lähtöruudukon puolesta välistä tuonne peräpään suuntaan, niin on lähestulkoon varmaa, että sieltä löytyy sitten paljon niitä kuljettajia, jotka ajavat kilpailun 2 pysähdyksellä läpi. Tässä sitten lähtöjärjestys tämän päivän kilpailuun. Jenson Button siis ensimmäistä kertaa paalupaikalla uransa aikana, ja paalupaikka-aika huikea 1.19.753. Michael Schumacher kakkosruudussa, sitten Juan Pablo Montoya, Rubens Barrichello, Ralf Schumacher ja Fernando Alonso. Jos verrataan tuota paalupaikka-aikaa 1.19.753 viimevuotisen Schumacherin paalupaikka-aikaan 1.22.327, ja sillä olisi päätynyt 15 sijalle tässä tämän vuoden aikaa, jossa kaikesta huolimatta nopeudet ovat jälleen kasvaneet, ja se on yksi keskustelun aihe myöskin Formula 1 tällä hetkellä, että pitäisikö noita nopeuksia pudottaa. Tässä sitten näkyy tuo suomalaisittain vähän murheellinen tilanne. Kimi Räikkönen siellä jälleen kerran aivan viimeisenä nimenä tässä lähtöjärjestyksessä. Timo Pulkkinen oli naistivinani itse tuolta sellaisia hiljaisia huokauksia tuolta McLarenin pilttuusta tänään, että toivottavasti kaikki menee kohdille. Mikä siellä on ollut tunnelma? Niin, kyllähän tunnelma on tietysti vähän alamaissa tällä hetkellä. Kyllähän jotain ihan muuta lähdettiin täältä hakemaan. Testit sujuivat hyvin ennen tätä kilpailua. Kaiken piti olla kohdallaan, mutta sitten kuitenkin koneessa jälleen häikkää. Ja kyllä ainoa tavoite, mikä tällä hetkellä on asetettu McLaren-kuljettajille, niin on se, että päästät maaliin. Se on varmasti ihan hyvä tavoite. Kertaakaan Kimi Räikkönen ei ole vielä kauden 3 aiemmassa osakilpailussa maaliin asti ajanut. Hän on ainoa kuljettaja, joka on keskeyttänyt kaikki 3 kilpailua, ja se on suomalaisittain ja McLarenin kannalta ennen kaikkea erittäin murheellista luettavaa, kun David Coulthardkaan ei ole kyennyt sitten hirvittävän paljon pisteitä tuomaan. Davidilla on 4 pistettä tällä hetkellä tuolla taulukossa. Michael Schumacher johtaa MM-sarjaa täydet 30 pistettä. Rubens Barrichello on toisena 21 pistettä. Tänään paalulta starttaava Jenson Button 3. 15 pisteellä, kun kaikki on sitten valmista vähitellen siihen hetkeen, kun lähdetään lämmittelykierrokselle, ja samalla saadaan sitten ihailla tätä Imolan legendaarista rataa, jossa saattaa olla, että tänään sitten ainakin toistaiseksi viimeistä kertaa kilpaa ajetaan. Suunnitelmissahan on vähän sellaisia, että Imola ei ensi kauden kilpailukalenteriin kuulu. Joo, ja se johtuu lähinnä siitä, että paineita on muiden kilpailujärjestäjän osalta tullut niin paljon sille organisaation osalle, joka näistä kilpailupaikoista päättää. Ja tämä rata on kaikilta fasiliteeteiltaan auttamatta jäänyt tämän päivän vaatimuksien jalkoihin. Ja se saattaa kuitenkin, sitä nyt on vielä kirkossa kuulutettu, jos sallitaan tämmöinen ilmaisu siitä, että tämä on todellakin vihoviimeinen kisa täällä, mutta mitä suuremmalla todennäköisyydellä. Näin lähdetään sitten lämmittelykierrokselle. Jenson Button vetää letkaa, ja hirvittävä jylinä tässä vaiheessa luonnollisesti täyttää tämän Imolan katsomoalueen, ja ensimmäinen helpotuksen huokaus
Kimi Räikkönen pääsi ainakin tässä vaiheessa lähtöruudusta hyvin irti, eli McLaren liikkuu eteenpäin toistaiseksi. Siitä voidaan lähteä hakemaan sellaista positiivista sykettä, kun tässä autot tulevat tuohon legendaariseen ja surullisenkin kuuluisaan Tamburello-mutkaan samaan paikkaan, jossa Ayrton Senna täällä siis 10 vuotta sitten menehtyi. Ja muutenkin tuo viikonloppu, siitä on täällä puhuttu paljon ja tuota 10 vuoden takaista aikaa muisteltu. Sen jälkeen onneksi näiltä kuolemantapaukselta näissä Formula 1-kisoissa on säästytty. Ja toivotaan, että homma siinä mielessä jatkuu samankaltaisen. Samalla kun ruudussa sitten vielä kerrataan MM-pistetilannetta. Kimi Räikkönen todella myöskin tuolla siinä tilastossa tällä hetkellä letkan viimeisenä. Kaikki kisat päättyneet Kimin osalta keskeytykseen ja se on aika surkea tietysti sekin luettava. Siellä muutama kaveri on vielä 1 pisteellä sitten edellä, kun tässä sitten valmistajien MM-sarjan tilanne. Ferrari siellä aivan omilla lukemillaan, 2. Renault, 3. Williams, BMW, 4. Bar Honda, ja tämä ei ole myöskään yhtään sellaista timppa, mitä McLarenilla oli mielessä, nimittäin kun vuosi sitten tultiin tänne, Kimi johti MM-sarjaa pisteitä 24, David oli toisena ja McLaren johti valmistajien MM-sarjaa 39 pisteellä. Tilanne on hieman toinen tällä hetkellä. Kyllä tilanne on tällä hetkellä täysin toinen ja tietysti siihen tilanteeseen ulospääsyä etsitään. Tallipäällikkö Ron Dennis eilen sanoi, että kyllä tästä suosta vielä noustaan, mutta se ottaa kyllä oman aikansa ja tällä hetkellä kun kausi on täydessä vauhdissa, koko ajan ajetaan kilpaa, koko ajan testataan, niin se ei ole ihan helppo tehtävä saada tuo paketti rakennettua kasaan. Nythän tilanne on tosiaan kuitenkin se, että ensin pitää päästä maaliin ennen kuin kannattaa edes alkaa miettiä, että miten McLarenista saataisiin nopea. Se on juuri näin ja pienistä asioista varmasti on pakko lähteä liikkeelle ja myöskin pienistä asioista hakea sellaista positiivista sykettä, koska kyllähän ilmeet aika vakavat ovat olleet tuolla McLarenilla tämänkin viikonlopun aikana ja se ei tietysti edesauta yhtään sitä, jos henki kärsii ja kärsiihän se tietysti sitten siinä vaiheessa, kun ei menestystä tule ja orava pyörä on sitä kautta aika lailla valmis, kun Jenson Buttonin johdolla autot tulevat takaisin tuohon pääsuoralle ja vähitellen lähtöruudukkoon. Siinä haetaan vielä viimeisiä systeemejä, viimeisiä sykkeitä tuohon lähtöön. Tässä nähdään autot yksi kerrallaan asettuvat sinne omalle paikalleen. Ja vähitellen kaikki alkaa sitten olla valmista ja varmasti voi kuvitella tuo Jenson Buttonin tunnelman. Uransa ensimmäistä kertaa mies lähtee Formula 1 siitä tilanteesta, että hänen edessään ei ole yhtään ainoaa autoa. Hän pääsee lähtemään paalupaikalta tähän tämän kauden 4. MM-sarjan osakilpailuun. Jenson muisteli edellistä paalupaikkaansa. Hän sanoi, että oli Formula 3 vuonna 1999 ja ei ollut siitäkään ihan varma. Nyt on sitten miehen kannalta se tärkeä hetki, kun tuo paalupaikka pitäisi pystyä hyödyntämään ja Kimi Räikkönenkin siellä kuvan aivan takaosassa sinne omaan ruutuunsa vähitellen hakeutuu. Näin kaikki alkaa olla valmista. 5 kappaletta lähtövaloja tuohon hetken kuluttua syttyy ja sitten ollaan valmiina avaamaan kaikki hanat. Piinallisen hitaasti syttyvät lähtövalot. Yksi kerrallaan sinne tauluun ja sitten lähdetään liikenteeseen Jenson Buttonin johdolla. Se on hyvän lähdön, samoin Schumacher tulee siinä perässä. Erinomaisesti Button pitää tuo johtopaikkansa ensimmäiseen mutkaan tultaessa. Button, Schumacher, Montoya ja kärkikolmikko pitää tuo paikkansa, mutta jotain romua siellä jo lentelee. Sieltä yksi auto hakee hieman leveämpää ajolinjaa tässä vaiheessa, mutta Button pääsee tuosta karkuun ja varmasti helpotus on suuri. Ja se taisi olla David Coulthard, joka siellä joutui hiekalta hakemaan vähän vauhtia tuohon ensimmäiseen mutkaan. Ja nyt sitten katsotaan, jännitetään, mikä on Kimi Räikkösen tilanne. Tiukkaa vääntöä Montoya vastaan Michael Schumacher. Ja Ralf on siellä. Ralf Schumacher puskee myöskin ulkokautta, yrittää hakea hyvää paikkaa ohi. Tässä alkaa nyt sitten tuo letka muodostua ja sieltä tulee. Sitten Kimi oli mielestäni poiminut muutaman pykälän. Oli ja myöskin Takuma Sato näytti nousevan 4. Räikkönen tällä hetkellä 16. Eli Kimi pystyi ohittamaan tuossa lähdössä heti 4 autoa. David Coulthard nyt ainakin noiden virallisten tietojen mukaan aivan viimeisenä. Hän joutuu todella tuossa lähdössä, jonka varmasti kohta näemme uudestaan, niin hakemaan kyllä aika erikoisesta paikasta sieltä tilaa. Ilmeisen ahtaaksi käy tämä rata, joka tuntuu tässä vaiheessa kyllä erittäin kapealta, kun kaikki autot tuohon ensimmäiseen mutkaan tulevat. Näytti siltä, että joku olisi osunut Davidin perään, nimittäin vaikutti, että hänellä oli vain osa takasiipeänä autossa jäljessä. Ja se tapahtui juuri tuossa Tamburellon mutkan jälkeisessä tilanteessa. Jenson Button, Michael Schumacher, Juan Pablo Montoya 3 kärki.
ja aivan perään mennään. Sitten järjestyksessä Takuma Sato, Ralf Schumacher, Rubens Barrichello, Jarno Trulli ja Mark Webber siinä 8 kärki tällä hetkellä. Lista kulkee eteenpäin. Kimi Räikkönen noussut 15 tällä hetkellä, eli 5 pykälää ylöspäin. 11,7 sekuntia. 11,7 sekuntia Räikkösen ero kärkeen, kun David Coulthard sitten ensimmäistä kertaa varikolla, eli Eki oli aivan oikeassa tuossa, jotain siellä on Davidin osunut, koska tässä vaiheessa pitää jo tulla toiselta kierrokselta sitten sisään varikolle. Kyllä, saa nähdä nyt. Näyttää siltä, että ainakaan David Coulthardin kohdalta kilpailu ei lähtenyt onnellisesti käyntiin ja tulee olemaan todella suuri urakka, mutta katsotaan tämä lähtö uudestaan. Tässä se tulee. Button pääsee hyvin liikkeelle, samoin Schumacher ja Montoya, jota Barrichello siinä ahdistelee, ja nyt tulee sitten noita, siinä osuu toinen Renault-autoista ilmeisesti David Coulthardin, ja siellä jotain kappaleita sitten myöskin radalle lentelee. Tässä tulee vielä kertaalleen tuo startti, ja juuri tuohon ensimmäiseen chicaniin tuossa Tamburellon mutkan tietämillä tuo tilanne tulee, ja tästäkään kuvasta ei kyllä kovin tarkkaan. David meni kyllä Omin nimi, joo. Ajo päin itse asiassa. Aivan oikein. David Coulthard osuu Renaultseen eikä toisinpäin. Kyllä. Pistetään sen piikkiin, kenelle se kuuluu, eli niin sanotusti oma moka tässä vaiheessa. Ja David Coulthardilla siis yksi varikkopysähdys takana, kun sitten saamme ihailla Michael Schumacherin kyytiä. Ero tällä hetkellä Schumacherin ja kilpailua johtavan Jenson Buttonin välillä vaivaiset 2,1 sekuntia. Montoya kolmantena, ero kärkeen 3,9 sekuntia. Ja 8 autoa ja tällä hetkellä 10 sekunnin sisällä toisistaan, kun 2 kokonaista kierrosta on saatu ajettua tätä San Marinon osakilpailua. Ja sitten katsotaan, mikä on tuo David Coulthardin kohtalo. Saatiinko tuo auto loppujen lopuksi sitten kuntoon lainkaan? Kyllä David lähti radalle takaisin, että siinä mielessä ei hätää, mutta taka-ajajan roolissa. Taka-ajan roolissa tällä hetkellä. Aivan viimeisenä, kun Kimi Räikkösen tilanne on se, että hän on siellä 15,6 sekuntia, kun tässä nähdään tuota tulikiven katkuista kamppailua välillä Michael Schumacher, Juan Pablo Montoya ja sitten Montoyan tallitoveri. Rakas tallitoveri Ralf Schumacher yrittää sieltä sitten käyttää tilanteen vielä hyödykseen ulkokautta. Kuka se sanoi, ettei nurmikolla voi ajaa? Siinä näytti olevan vauhti pysyvän koko lailla hallussa huolimatta siitä, että likimain koko auto vain ainoastaan radalla olevaa 2 pyörää lukunotta, mutta oli tuolla nurmikon puolella, niin sieltä vaan noustiin pikkuhiljaa. Ja täytyy todeta, että Rubens Barrichello, joka starttasi kisaa lähtöluvusta 4, on nyt joutunut antamaan periksi sekä Takuma Satolle että Ralf Schumacherille. Niinhän se meni jo aikanaan Netpis-kisoissa hiekkalaatikolla, että 2 rengasta pelastaa. Sama oli tässäkin tilanteessa ja Williams-merkkinen ruohonleikkuri oli siinä sitten Ralf Schumacherin käsittelyssä. Kova valuutta, kun Schumacher kaventaa tuota eroa tällä hetkellä 1,4 sekuntia ainoastaan Buttoniin. Ja myöskin kisan nopein kierros 1.21.192 Schumacherille tässä vaiheessa. Ja tarkistetaan tuo Räikkösen tilanne sitten aivan hetken kuluttua, kun tässä saamme ihailla tuota kärjen taistelua. Jenson Button on toistaiseksi pystynyt hienosti pitämään Michael Schumacherin 6-kertaisen maailmanmestarin selkänsä takana. Ja varmasti tuo jännitys lähtötilanteessa Buttonilla oli käsin kosketeltava. Sen verran vieras tilanne ja tärkeä paikka tuo oli. Ja tässä jälleen nähdään tuo kärjen ero nimenomaan Michael Schumacherin silmin. Ja tällä hetkellä Michael Schumacherin vauhti on noin 7,80 nopeampi kuin Jenson Buttonilla ja hän ottaa koko ajan Jenson Buttonia kiinni, mutta aina silloin kun kuljettaja kärjessä, niin hänellä on selvästi enemmän pelivaraa. Hän voi vähän ikään kuin säästellä ja katsoa, kuinka tilanne kehittyy, kuinka renkaat lähtevät toimimaan ja näin ollen hänen ei tarvitse välttämättä raivota ihan samalla lailla kuin niiden miesten, jotka ajavat perässä. Räikkönen tällä hetkellä vähän ikävässä tilanteessa siinä mielessä, että hänen kierrosaikansa luonnollisesti tuolla häntäpäässä ovat selkeästi hitaampia kuin kärjen osalta, kun tässä tulee sitten David Coulthardin tyylinäytettä. Ei tunnu ihan olevan kaikki kohdillaan vieläkään tuo varikkopysähdyksen jälkeen, vaan lukkojarrutusta tarjoilee siinä David tuohon mutkaan tultaessa. Ja McLarenin vaikeudet sen kun jatkuvat. Räikkönen tällä hetkellä 15. Viimeinen kierrosaika Kimille 1.25.909, kun kärki menee 1.21 ja 1.22 vauhtia. Räikkösen ero kärkeen tasan 23 sekuntia 5 kierroksen kohdalla. Tällä hetkellä Kimin edessä ajaa Giancarlo Fisichella 0,4 sekunnin päässä ja taas Fisichellan edellä ajaa Giorgio Pantano Jordan autolla ja molempien viimeinen kierros oli hieman hitaampi kuin Kimin. Kysymys on vain siitä, että pystyykö Kimi nyt löytämään semmoisen paikan, jossa voisi edes yrittää ohittamista. Autot ovat lähestulkeun yhtä nopeita ja se on silloin tällä radalla todellakin hankalaa. Ja todella tasaista kärjen osalta tuo taistelu. Siellä on edelleenkin 4 autoa 10 sekunnin sisällä toisistaan. Ja
Ralf Schumacher, joka ajaa viidentenä. Hänkään ei ole jäänyt kuin hieman reilut 10 sekuntia. Eli erittäin mielenkiintoinen tasainen kärki tässä tulee. Yksi virhe voi kostautua todella kipeästi tässä kisassa, se on aivan selvää. Kärjenjärjestys tällä hetkellä: Jenson Button, Michael Schumacher, Juan Pablo Montoya, Kimi Räikkönen on 15. Michael Schumacher ahdistaa Jenson Buttonia kilpailun kärjessä, kun 6 kierrosta on ajettu. Ainoastaan 0,7 sekuntia erottaa nämä herrat toisistaan, ja nyt alkaa kyllä näyttää siltä, että koko ajan tiivistyy tuo tilanne näiden herrojen välillä, ja Sumi tietysti kokemuksella ahdistaa Buttonia koko ajan, kun sieltä varikolta ainakin täältä tähyilemällä näyttäisi, että siellä oli hieman jo liikehdintää havaittavissa. Kimppa, mikä on meininki? No meininki on tällä hetkellä se, että Toyotalla ollaan valmiita, Sauberilla ollaan myöskin valmiita ottamaan kuljettajat sisään jo, tai kuljettaja sisään jo tässä vaiheessa, ja sieltä tulee itse asiassa Cristiano Da Matta tulee ensimmäisenä sisään, perässään Felipe Massa, eli Da Matta ja Massa avaavat tämän varikkopysähdyspelin näiden rutiiniluotoisten pysähdysten osalta. Kulthaanan kävi tekemässä ei-rutiininomaisen pysähdyksen. Myöskin keltainen lippu siellä tällä hetkellä kiehuja. Tässä nähdään mikä on tilanne. Siellä on toinen Jordan-autoista nyt sitten pihalla. Ja se taisi olla Pantano. Taisi olla Giorgio Pantano. Kyllä se on Pantano. Pantano nimittäin ajoi erittäin hienosti, oli 13 parhaimmillaan, ja siinä oli kyllä sellaista ei se on Heidfeld. Väärä veikkaus tässä vaiheessa, eli Nick Heidfeld. Ainakin tuon kuvaruudun kertoman mukaan olisin kyllä taipuvainen silti siihen, että se kuitenkin oli Pantano, joka siellä radan sivussa oli. Nimittäin olin tuossa Heidfeldin vielä radalla näkeminen. Saattaa olla, että olen väärässä. Kyllä se on Giorgio Pantanon auto, joka sinne liukuu tuossa tilanteessa. Ja tässä sitten puolestaan Fisichella pistää ruohoa vähän matalaksi siitä chikaanista. Kimi Räikkösen kannalta tietysti onnettomuus on toisen onni. Kimi Räikkönen nousee 1 pykälän. On tällä hetkellä 14 ja ajaa Giancarlo Fisichellaa sitten takaa. Ainoastaan 0,4 sekunnin päästä. Montoya sisällä ja samoin Mark Webber. Eli kärjestä Juan Pablo Montoya tulee 3. sieltä sisään. Montoya ehtii tulee siihen Klienin eteen ja Klien sitten sisään myöskin ilmeisesti. Se on Webberi. Webber. Olin katsonut tuon numero vähän tuosta väärin, mutta aivan oikein Mark Webberille kello siellä varikolla käy ja 9 sekuntia kestää Webberin pysähdys. Eli ensimmäinen varikkoruljanssi on virallisesti julistettu alkaneeksi. Viittaisi siihen, että monet kuljettajat tänäänkin, niin kuin vähän tuossa eikin spekuloitiinkin, niin 3 pysähdyksellä ollaan liikkeellä. Ja juuri tämä erittäin aikainen varikolle meno paljastaa sen, että aikailussa on ollut tuota bensa-autossa koko lailla vähän. Ja nyt ollaan myöskin Barrilla valmiina, eli sieltä ollaan nyt ottamassa sitten kilpailun kärkimiestä tai 4. ajavaa Takuma Satoa. Joka tapauksessa loistava panos Barrilta tähän asti. Button 1 ja Sato 15,4 sekunnin päässä kärjestä 4. ja sinne tulee nimenomaan Jenson Button kurvaan sisään kärkipaikalta tässä vaiheessa. Hän tulee varikolle. Ja Kimi Räikkönen 12. Räikkönen on onnistunut poimimaan sieltä Christian Klienin ja nousee koko ajan kohti kärkeä. Tässä niiden Jenson Buttonin varikkopysähdys. Toivotaan nyt, että kaikki menee putkeen siellä varikolla, ettei mitään ylimääräistä. 9,7 sekuntia ihan kohtuullisen on varikkopysähdys ja Jenson Button takaisin radalle. Todella tuo varikkosuora nopeusrajoitushan pudotettiin tätä kilpailua varten, kun sitten myöskin Ralf Schumacher varikolta takaisin kehiin. Niin tuo nopeusrajoitus pudotettiin takaisin 80 kilometriin tässä kilpailussa, kuten tästäkin kuvasta näkyy, niin varikkosuora on erittäin kapea täällä Imolassa ja liikaa tilaa ei ole täällä missään muuallakaan. Ei myöskään tuolla varikolla. Myöskin Toyotalla vaihdellaan renkaita. Oliver Panis lähtee takaisin kisaan ja alkaa vaikuttaa kyllä siltä, että suurin osa kuljettajista kolmella stopilla on tänään liikkeellä. Ja siellä on tällä hetkellä sisällä myöskin Christian Klien. Pieniä ongelmia tuossa Klienillä. 11,2 sekuntia menee tuo Klienin pysähdys. Niin tosiaan siltä se tässä vaiheessa vaikuttaa, mutta Ferrari on siis vielä käymättä ja samoin Kimi Räikkönen on käymättä varikolla. Kimi tällä hetkellä tuossa listalla 11. Hetken aikaa me ehkä joudumme odottamaan, että tämä päivittyy, muotoutuu uomiinsa tämä tilanne.
Schumacher kuitenkin tällä hetkellä kärkipaikalla. Hän ei kuitenkaan ole siis vielä varikolla käynyt. Jenson Button sen sijaan kakkospaikalla. Tällä hetkellä hän kävi tuossa ensimmäisen pysähdyksensä ja olisiko eikin mahdollista nyt se, että Kimi olisi tänään, katsotaan tämä tilanne ensin, Barrichello tulee ainakin Ferrarilta sisään ja tämä saattaisi viitettä, että myöskin Schumi olisi sinne hetken kuluttua tulossa. Takuma Sato myöskin tippaa aivan oikein Barrichello. Barrichello 7,2 sekuntia ja Takuma Sato siitä myöskin sitten ilman suurempia ongelmia liikenteeseen. Niin Eki, uskotko, että Kimi saattaisi olla sitten vähän vähemmillä pysähdyksellä tänään liikkeellä? Mitä suurimmalla todennäköisyydellä? Kimi tällä hetkellä Sijalla 10. Sijalla 10. Hän ei toki ole vielä varikolla käynyt, mutta jos olisi niin onnellisesti, että Kimillä tänään tuo varikkotaktiikka onnistuisi ja kalusto kestää, niin ilman muuta Kimi tänään M-pisteistä taistelee oikein tosissaan, kun tässä saadaan sitten ihailla 6-kertaisen maailmanmestarin kotiyleisönsä edessä. Siinä mielessä, että Ferrarillahan Schumacher täällä painelee ja punaista tää väriä täällä katsomossa luonnollisesti paljon on. Sumi painaa menemään. Renaultlla myöskin valmista ja sitten Michael Schumacher tulee sisään. Ja hyvin tärkeää oli painaa merkille se, että tuo viimeinen kierros oli hieman päälle 1.20 Sumille, joka tarkoitti, että hän yritti nyt repiä kaiken sen, mitä autosta irti sai, jotta mahdollisesti pääsisi tämän stopin jälkeen Jenson Buttonin edelle. Nyt on mielenkiintoista katsoa. Nyt katsotaan kuinka käy. Buttoni ehtii kevyesti ennen Jenson Buttonia tuonne radalle. Näin se vaan vaikuttaa, että Schumacher on tässä vaiheessa jälleen taktikoimassa itselleen otollisia asemia tähän kilpailuun. Jarno Trulli tällä hetkellä siinä ajaa Schumacherin perässä, mutta hänkään ei ole vielä varikolla käynyt. Giancarlo Fisichella, Kimi Räikkönen ovat muita nimiä, jotka eivät ole vielä pysähdystä tehneet. Samoin Bruni Baumgartner, Minardi kaksikko. Kaikki muut ovat siellä Timppa jo varikolla pistäytyneet. Alonso kävi juuri sisällä ja nyt Renaultilla porukka menee sisälle, mutta McLarenilla on hiljasta edelleen. Ja se yksi syy siihen, että Michael Schumacher onnistui nousemaan Jenson Buttonin edellä, oli se, että sen lisäksi, että hän ajoi todella kovan kierroksen ennen varikolle tuloaan, niin tuo varikolla kokonaisvarikkopysähdys, niin pysähdyksissä olo kuin varikon läpiajo, vei runsaat 2 sekuntia vähemmän aikaa Michael Schumacherilta. Jo pelkästään se saattoi riittää nostamaan hänet Jenson Buttonin edelle. No kyllä periaatteessa joo. Tässä nähdään kärkikahdeksikon osalta todella tilanne se, että Trulli ja Fisichella ainoastaan enää varikolla käymättä. Ja tilanne kärjen osalta se, että Schumacher johtaa ero Trulliin 21 sekuntia. Yllättävän ison kaulan pystyy Schumacher tuossa repimään. Nyt tulee Jarno Trulli sisään. Trulli tulee varikolle. Katsotaan sitten kuinka Renault-varikko työskentely sujuu. Tällä hetkellä Trulli siis sisään. Schumacher johtaa ja Button on sitten Trullin takana seuraava kuljettaja. Katsotaan. Siinä ei pitäisi mitään ihmeellistä kummempaa olla, nimittäin Montoyakin ehtii sinne 4. sieltä tietysti ohi ja näin lähtee Trulli takaisin radalle ja siihen Ralf Schumacherin eteen, eli 5. Trulli. Tässä nähdään sitten 2 kappalua, Schumacher yrittää, Ralf Schumacher sieltä Trullia kuitata ja Barrichello tunkee kovasti siihen väliin ja nyt mennään kyllä niin kiinni toisissaan, että tuolla lähemmäksi ei enää ohittamatta pääse. Barrichello yrittää puskea Ralf Schumacherin ohi, mutta kuten todettua, ohittaminen täällä Imolassa se ei ole millään tavalla helppoa. Ei millään tavalla helppoa, sen näkee myöskin tästä. Samoin Fernando Alonso olisi siellä mielellään menossa ohi, jos vain tilaa olisi. Schumacher, Barrichello, Alonso, erittäin mielenkiintoinen kolmikko käynyt kovaa kilpailua. Erittäin kovaa kilpailua, sijat 5, 6 ja 7 siinä jaossa. Tässä vaiheessa kun kierroksia täynnä 12 ja Michael Schumacherin komennossa mennään eteenpäin. Jenson Button noussut toiseksi ja sitten Juan Pablo Montoya mielestäni siinä 3. Ja noita eroja jos katsellaan, niin ei siinä hirvittäviä eroja ole. Button 6 sekuntia Schumacherin perässä. Ja Jarno Trulli, Juan Pablo Montoya on jäänyt jo sitten hieman reilummin. Button joka tapauksessa erittäin hyvissä asemissa. 16,7 sekuntia Montoyan ero Schumacheriin. Ja Schumacherin viimeinen kierros 1,2 sekuntia Buttonin kierrosta nopeampi, eli Schumi repii nyt koko ajan eroa takana ajavia kuljettajia. Jos katsotaan muiden kierrosaikoja, Schumilla 21.4, Buttonilla 22.6, Montoya 22.9,
Trullia ei voida ottaa huomioon, koska tuolla vielä näkyy se kierrosaika, jolla hän kävi varikolla. Ralf Schumacher 24.6 ja niin edelleen. Kimi Räikkösen viimeinen kierrosaika 1.24.2. Eli ei Kimin vauhti huono ole tässä vaiheessa, mutta nyt täytyy muistaa se, että hän ei ollut tuolla varikolla vielä käynyt lainkaan. Ja Kimin sijoitus tällä hetkellä siis 10. Eli hyvin on Kimi kuitenkin tuolta pystynyt nousemaan ja alkaa olla tässä vaiheessa selvää, että Räikkönen on erilaisella varikkotaktiikalla liikkeellä kuin muut kuljettajat tai suurin osa muista kuljettajista. Siinä on todella Fisichella ja Räikkönen ja Heidfeld lähinnä sellaisia nimiä, jotka eivät ole vielä tuota ensimmäistä varikkopysähdystään tehneet. David Coulthardin osaltahan tilanne oli sikäli masentava, eli hän tööttäsi tuon autonsa keulan Renault-auton renkaaseen heti tuossa ensimmäisissä mutkissa ja näin David joutui sitten heti varikolle. Coulthardin sijoitus tällä hetkellä 17. Hän on jäänyt jo yli minuutin kärjestä ja on kohta varmasti edessä se tilanne, kun Michael Schumacher alkaa siellä takapeileissä aika lähellä Davidilläkin olla, kun tällä hetkellä ajettuna 14 kierrosta. Ja nyt tässä seurataan edelleen aivan oikein tuota erittäin kuumaa kamppailua. Ralf Schumacher, Rubens Barrichello, Fernando Alonso. Tällä hetkellä vähän rauhallisempi vaihe, tuollainen suvantovaihe tässäkin kamppailussa, kun tästä ihaillaan sitten Barricellon takasiivekkäistä taaksepäin tuota menoa Imolan radalla. Ja sää tällä hetkellä aivan erinomainen, 19 astetta lämmintä ja radan lämpötila 38 astetta, kun Heidfeld ensimmäistä kertaa sisään. Kyllä, Nick Heidfeld tulee. Ja hänellä joo, aivan. Ja siellä itse asiassa myöskin Minardilla ollaan valmiita ottamaan Joel Baumgartner, joka niin ikään on vielä käymättä varikolla. McLarenilla kuitenkin edelleen hiljaista, miehet istuvat tuolla boksissa sisällä. Ja viime vuonna kun Kimi ajoi tämän kisan 2 pysähdyksellä, hänen ensimmäinen stoppinsa osui kierrokselle 22. Siihen olisi siis vielä 8 kierrosta suurin piirtein matkaa, kun tästä mennään eteenpäin. Eli toivotaan nyt, että Kimi vauhti pitää, kun Schumacherin johdossa täyttyy kierros numero 15. Ja Schumacher ajanut myöskin pohjat jokaiselle sektorille tässä vaiheessa ja se on tietysti ihan odotettua. Jenson Button kuitenkin aivan erinomaisesti edelleen eroa 8,8 sekuntia, vaikka tuo ero tietysti koko ajan hieman kasvaa. Siinä on 1,2 sekuntia edelleen tuo per kierros tuo ero, mitä siihen lisää tulee, mutta edelleen Button on tuossa hyvissä asemissa kyllä. Juan Pablo Montoya jäänyt 20 sekuntia, Jarno Trulli 25 sekuntia ja sikäli nämä erot alkavat nyt kasvaa. Varikkotaktiikat, ne nousevat nyt sitten kyllä arvoon arvaamattomaan jälleen kerran Formula 1:ssä ja se oli tietysti odotettavaakin ja jollain tapaa täytyy taas kerran hattua nostaa, nimittäin yhden pysähdyksen jälkeen näyttää siltä, että Ferrarilla tuo homma on jälleen kerran hieman tarkemmin mietitty ja paremmin suoritettu kuin esimerkiksi Barrilla, joka ei sekään mitään virhettä tuossa tehnyt, mutta niin siinä vain kävi, että Sumi onnistui tuon ensimmäisten pysähdysten aikana ykkössijan itselleen hakemaan ja tällä hetkellä johtaa kisaa 9 sekunnin erolla Jenson Buttonin, joka siis tänään todella lähti ensimmäistä kertaa paalupaikalta Formula 1 uransa aikana. Ja nyt katsellaan tuo Räikkösen ero kärkeen, se on 35,7 sekuntia, mutta Kimi vähän ajaa nyt nopeampaa kierrosta kuin vielä äsken, eli Kimin edellinen kierros eki 1.23.608. Joo, siinä on itse asiassa niin Fisichella hän edellään aavistuksen verran nopeampi, sen sijaan Takuma Sato ajaa vähän hitaammin kuin Kimi. Sitten seuraava mies edessä on Alonso, hän niin ikään, ja siitä eteenpäin kaikki ajavat nopeampia kierrosaikoja kuin Kimi. Täytyy toivoa, että Kimi pysyisi tuolla radalla mahdollisimman pitkään, ja kun auto tulee kevyemmäksi, niin hänelle tulisi tilaisuus yrittää tavoittaa Giancarlo Fisichella ja sitten kevyemmällä autolla, nopeammalla autolla päästä hänestä ohitseen, mutta tässä vaiheessa näyttää siltä, että kyllä Kimikin saa siellä täällä hartiavoimin töitä. Ero Fisichellaan on tällä hetkellä 1,7 sekuntia, vaikka nyt, juuri nyt, hän ajoi tuommoiset 30 nopeamman kierrosajan. Toivotaan, että tämä on positiivinen merkki. Ainakin se on tietysti positiivista, että Kimin McLaren Mercedes on kestänyt jo 16 kierrosta tuolla radalla. Sekään ei ole tällä kaudella ollut mitenkään itsestään selvää, vaan aika alkuvaiheessa pari kertaa tuo keskeytys on tullut ja yhden kerran se moottori kesti sitten 40 kierrosta. Eli siinä mielessä tällä hetkellä ollaan menossa kohti sellaista erittäin pientä valonpilkahdusta, kun Ferrarilla ollaan keskittyneen oloisia niin kuin aina. Ja keskittyminen on tuonut heille kyllä jälleen kerran erinomaista tulosta tällä kaudella. Michael Schumacher voittanut kaikki 3 kilpailua. 2 Ferrari on yltänyt kaksoisvoittoon ja tämä Imolan
kisa on nyt sitten se ensimmäinen, jossa Michael Schumacher ei paalupaikalla tähän kilpailuun lähtenyt, mutta 17 kierroksen jälkeen johtaa kilpailua ja ero Jenson Buttoniin kasvaa 10,8 sekuntia tällä hetkellä näiden herrojen välinen ero, kun sitten Rubens Barrichello ja Fernando Alonso on aikavertailu tässä. Ralf Schumacher edelleen erittäin tulisilla hiilellä, siinä nimittäin Barrichello ajaa tiiviisti takaa puolen sekunnin päässä, niin kuin näistäkin kuvista näkyy, niin kovin paljon ei siinä eroa ole, kun Jarno Trulli käy siinä kuittaamassa sitten kierroksella Jean-Maria Brunin. Ja näin nämä erot vain kasvavat, kun katsotaan minuutin sisällä toisistaan ajavia kuljettajia. Heitä on tällä hetkellä 14. Nick Heidfeld on jäänyt jo aika lailla reippaasti. Kimi Räikkönen siis todella tällä hetkellä edelleen 10. Ja edelleen hiljasta tuolla McLarenin varikkopilttuissa, eli Kimillä pysähdys on vielä tekemättä, samoin kuin hänen edellään ajavalla Giancarlo Fisicellalla. Siinä meni kyllä sitten Heidfeld aika kovaa tuonne pöpelikköön. Komean näköinen pyörähdys. Tässä edelleen tätä samaa taistelua. Ralf Schumacher, Rubens Barrichello. Siinä on kilpailun tiukoin taistelupari tällä hetkellä, ainoastaan puoli sekuntia. Ralf Schumacher 5. ja Rubens Barrichello tällä hetkellä 6. Ja erittäin tiukkaa vääntöä nämä herrat tuosta 5. sijasta käyvät. Ja kun nyt siellä alkaa tulla näitä kerroksella ohitettavia sitten myöskin vastaan, niin tilanne sen kun vaan vaikeutuu, mutta tyylikkäästi siellä kuitenkin tilaa annetaan. Tässä tämä kyseinen taistelupari Rivatsa mutkasta kohti pääsuoraa ja jälleen uudelle kierrokselle. 18 kierrosta kärki on nyt ajanut ja Schumacherin kaula Jenson Buttoniin 11,7 sekuntia ja 0,9 sekuntia Buttonia nopeampi kierros tuo edellinen Schumilta. Eli saksalainen on kyllä jälleen sellaisessa lennossa, että kyllä tuossa nyt saa Jenson Buttonkin tehdä erittäin kovan työ, jos meinaa tässä vielä kilpailun voitosta tänään taistella. Kyllä joo, kyllä nyt siltä rupeaa pikkuhiljaa vaikuttamaan, että Michael Schumacher on jälleen kerran herra ja hidalko näissä karkeloissa ja se, että tuo alku meni vielä aina tuohon ensimmäiseen varikkopysähdykseen asti Jenson Buttonin komennuksessa johtui siitä, että lähtö oli hyvä ja niin kuin on puhuttu moneen kertaan, niin ohittaminen täällä ei ole helppoa ja Michael Schumacher pystyi sitten paukuttamaan riittävän nopean kierroksen ennen omaa varikkopysähdystään. Teki sen pari sekuntia nopeammin kuin Jenson Button ja nuo yhdessä riittivät siihen, että hän sai etensä ikään kuin tyhjän radan ja nyt pystyy ajamaan selvästi nopeampia kierrosaikoja. Olisi kuka ties pystynyt ajamaan jo heti alusta alkaen, mutta niin kauan kuin Jenson Button hänen edellään oli, niin hän ei aivan kaikkea pystynyt repimään tuosta autostaan irti. 19 kierrosta ajettu, Sumin viimeinen 21.6, Buttonilla 22.6, eli sekunnin luokka on koko ajan tuo Michael Schumacherin Ferrari nopeampi per kierros kuin Jenson Buttonilla. Jos katsotaan Juan Pablo Montoyaa, joka ajaa 3. peräti 26 sekuntia jo Sumista jääneenä, kierrosajat 23 sekunnin päälle. Ja Trullilla vieläkin enemmän, joka ajaa tällä hetkellä sijalla 4. Räikkösen tilanne tässä kuvissa nimenomaan on se, että siinä mennään aikamoisessa nipussa myöskin. Ja Kimin kannalta tietysti hyvä uutinen on se, että tuo edellinen kierros sujuu nopeammin. Nyt tuossa ruuhkassa vähän tulee stoppia, mutta Kimi aivan siinä fysiikalla immuissa. Aivan kerta kaikkiaan kannassa kiinni. Ja nyt toivotaan, että Kimi sen ohituspaikan tuosta löytää. Nimittäin alkavat nyt sitten olla kyllä ne kierrokset vähitellen käsillä, kun Kiminkin täytyy tuolta varikolle vähitellen tulla. Timo Pulkkinen tuossa ansiokkaasti kertoi vähän aiemmin, että viime vuonna kierros 22 oli 2 pysähdyksen taktiikalla aivan Räikkösen ensimmäinen sisääntulo kierros tuonne varikolle, kun tässä Michael Schumacher ylhäisessä yksinäisyydessään muuten, mutta siellä alkavat nyt sitten tulla nämä hitaammat kuskit jo toistakin kertaa kohta peräedellä vastaan, kun David Coulthard sinne varikolle. Ja myöskin tuolla näyttää olevan lappu Bartallilla roikkuu tuossa varikkomuurilla, jossa kehotetaan ilmeisesti Jenson Buttonia tulemaan varikolle, tai sitten se on joku muu viesti, mutta se ei näkynyt aivan tähän meille. Coulthard tältä toiselta pysähdykseltä nyt sitten onnellisesti takaisin radalle ja saa nyt sitten nähdä, mikä on McLarenilla. No kaukana se ei ole se hetki, kun Kimi tulee sisään. Ihan muutamasta kierroksesta puhutaan, jos se ei ole seuraava. Näin varmasti on aivan hetken kuluttua. Saamme sitten nähdä, kuinka sujuu Räikkösen ensimmäinen varikkopysähdys. Fisichella ainakin ilmeisesti. Sopivasti pois Kimin edestä, jotta Kimi pääsisi nyt paukuttamaan kunnon kierroksen. Fisichella tulee sisään. Samoin siellä Christian Klienille viittoillaan noita
varikkopysähdyssignaaleja tuolta varikkomuurilta. Fisikella pysähdys on tässä 6,6 sekuntia ja tarkoittaa luonnollisesti sitä, että Räikkönen nousee toistaiseksi 9. Mutta kuten todettua, niin hetken kuluttua täytyy kyllä Kiminkin jo tuolta radalta tulla ensimmäistä kertaa varikolle jo ihan senkin takia, jos noita bensan kulutuksia katsellaan, niin per kierros noin 3,1 kiloa bensiiniä kuluu ja se on vaan rajallinen määrä, mitä tuonne tankkiin tietysti mahtuu. Eli tuskinpa nyt kukaan edes yhdellä pysähdyksellä harkitsee täällä nykypäivänä ajavansa. Kyllä se pari pysähdystä täytyy tehdä vähintään. Kyllä, muuten loppuu menovesi autosta. Niinkin on käynyt tässä vuosina menneinä, muun muassa Rubens Barrichellolle. Se hienosti kyllä kaiket ilmoitettiin silloin, että bensiinin syöttövika. No syöttövikahan se tietysti on, kun ei ole niitä syöttää. No niin, sitten seuraavalta kierrokselta Kimi on tulossa sisään. Kimi on tulossa sisään ja tuntuu siltä, että orjallisesti noudattaa McLaren viime kauden taktiikkaa, jolla kakkosia irtosi silloin. Nimittäin 22 on jälleen se kierros, kun Kimi tulee tälläkin kertaa sisään. Ja jos tästä on jotain luettavissa, niin aika lailla samalla strategialla kuin vuosi sitten. Toki sijoitus saattaa olla jotain muuta. Ja nyt sitten jännitetään, kuinka käy Räykköselle. Kimi tulee sisään nyt. Ja siitä lähtee kellot käyntiin. Ja katsotaan. Se voi olla suhteellisen pitkäkin tuo stoppi tuon polttoaineen takia. 9,5 sekuntia kyllä. Ja ilman mitään ongelmia liikkeelle, se on tärkeää. Ja kiusallisen hitaalta tuntuu tuo varikkosuoralla meneminen nyt, kun Kimi sieltä pitäisi mahdollisimman nopeasti takaisin radalle päästä. Tuo pysähdys kuitenkin sujuu onnellisten tähtien alla ja nyt sitten ilmeistä on se, että Kimi kuitenkin 2 pysähdyksellä tässä on liikenteessä, joten nyt toivotaan, että vauhti on riittävä tämän pysähdyksen jälkeen, jotta nuo asetelmat tuolla kärjen takana kohentuvat. Nimittäin parhaimmillaan, jos tänään laitteet kestävät, niin Kimillä on kuitenkin mahdollisuus noista pisteistä vielä taistella. Hän tuli 9. sieltä sisään, kun muistetaan, että lähtöruutu tuli 20. Kyllä, jos katsotaan sitä porukkaa, joka Kimin takana ajeli. Siellä oli Felipe Massa, Mark Webber, Cristiano da Matta, Olivier Panis, jopa Giancarlo Fisichella. Niin siinä ehkä on semmoinen tilanne, että Kimi ainakin hetkellisesti putoaa tuonne jonnekin sijalle 12-13. Mahdollisesti sijalle 14 ja sitten kun siitä edestä nuo miehet poistuvat tuonne varikolla käymään toistamiseen, niin silloin Kimi nostaa itsensä taas takaisin. 14. Räikkönen kärjen osalta tilanne se, että Michael Schumacher johtaa 14 sekunnin erolla Jenson Buttoniin. Juan Pablo Montoya on jäänyt 28,3 sekuntia ja Kimi Räikkönen siis tällä hetkellä 14. Ja jos katsotaan noita Sumin kierrosaikoja edelleen, niin 21-2 viimeinen, Buttonilla 22-5. Eli runsasta yli sekunnin erolla painelee karkuun koko ajan Michael Schumacher. Ja kyllä nyt tässä kohtaa pitää sanoa, että ainoastaan tekninen vika saattaa estää Michael Schumacheria ottamasta kauden 4. voittoa. Se ei ole hirveän todennäköistä, nimittäin 41 kilpailua peräjälkeen Michael Schumacher on ajanut siitä, kun viimeksi hän joutui keskeyttämään nimenomaan teknisen vian vuoksi, kun jälleen varikolla toimintaa. Joo, nyt alkaa sitten tuo toiset varikkopysähdykset. Massa ja Mark Webber ovat siellä sisällä tällä hetkellä. Ja tuossa Kimin ensimmäisen pysähdyksen kohdalla se oli kierroksella 22. Jos katsotaan mitä viime vuonna McLaren teki, niin kierros 22 ja kierros 44. Silloin Kimi oli 2 pysähdyksellä. Ja Kimi on radalla ohittanut Giancarlo Fisichella ja nostanut itsensä 12. Vielä varikkopysähdyksien jälkeen Kimi oli Fisichellan takana, mutta on nyt sitten ajamalla nostanut itsensä Fisichellan edelle. Ja sitten saman tien tullaan sisään myöskin Juan Pablo Montoyan toimesta, eli Montoya ja Williams sieltä 3 varikolle ja 8,4 sekuntia Juan Pablo Montoyan stoppi ja näin BMW Williams-kuljettaja on liikkeellä ja siinä ei oikeastaan Montoyakin on vähän inhottavassa raossa, että jos kaikki osuu kohdalleen, niin tuo paikka melkein tuossa pitää, ei siinä oikein siltä paikalta pysty varikkopysähdysten aikana mitään tekemään. Sitten Gianmaria Brunin Minardi työnnetään tuonne boksiin. Näytti siltä, että peli on sillä selvä, mutta toisaalta Minardilla on usein tehty niin, että he vielä korjaavat sen, mitä ehtivät, jos ei vika ole iso, ja tuovat auton vielä takaisin radalle. No siinä on nyt Sumi ottamassa varvaamassa Kimiä kierroksella. Taistelupari Räikkönen Schumacher, mutta tämä on tietysti valitettava homma, että tilanne on se, että
Kierroksen verran enemmän on tällä hetkellä Schumacherilla taulussa kuin Kimi Räikkösellä. Räikkönen tietysti herrasmiehenä päästää Schumin suosiolla ohi ja varmasti pahaa tekee tuo tilanne, kun hän näkee, että sieltä tulee punaista autoa peiliin ja ei auta kun väistää alta pois. Tilanne, jota Räikkönen ei varmasti haluaisi enää toistuva monta kertaa, kun Jenson Button sitten toista kertaa varikolle. Kyllä, ja nyt Jenson Buttonin osalta tietysti toivotaan, että kaikki osuu kohdalleen. Pystyy ainakin pitämään tuota kakkostilansa 8,4 sekunnin stoppi menee rutiinilla ja onnistuu täydellisesti, mutta Ferrarilla nuo hommat on osattu hoitaa vieläkin paremmin aina ja sen varikkostopin aikana Schumacher pääsi tuon etulyönnin silloin ensimmäisellä kerralla tekemään ja sitä on nyt vaikea enää paikata. Mielestäni kyllä kiteytyt tuon Timppa ihan oivallisesti nimenomaan niin, että Barrilla tuo pysähdys meni täydellisesti, mutta Ferrarilla vielä paremmin. Se oli hyvin sanottu se ja näin se nimenomaan tuntuu tällä hetkellä olevan, kun Schumacherin komennossa mennään. 26 kierrosta täynnä. Kakkosena oli ennen tuota varikkopysähdystä Jenson Button ja toivottavasti hän pystyy tuon paikkansa pitämään. Trulli, Ralf Schumacher, Rubens Barrichello, Fernando Alonso siinä tuo tilanne tällä hetkellä. Kärjen osalta Kimi on jäänyt todella sitten jo kierroksen verran Schumacherille, joka tulee sitten saman tien myöskin varikolle toistamiseen. Kyllä, ja nyt katsotaan sitten. Se on nopeaa ja varmaa työskentelyä, 7,5 sekuntia, mutta siihen on kevyesti varaa ja näin Schumi takaisin radalle ja ei siinä pääse oikein mitään muutoksia tapahtumaan. 2 täydellistä pysähdystä ja 3 tietysti vielä edessä. Näin se on ja se on kiva ajalla, kun rata on edessä tyhjä ja ilma on kaunis. Näin tullaan Tamburellosta kohti Villeneuve-chicania ja ihan Schumacher varmasti tällä hetkellä nauttii ajamisesta täysin siemauksin Ferrarin kotiyleisön edessä Imolan radalla ja kun tästä on spekuloitu, että ajetaanko täällä ensi vuonna vai ei, niin tuolla on ainakin iso plakaatti katsomossa, jossa piirretty iso punainen sydän ja teksti kertoo, että Bernie, odotamme näkevämme sinut takaisin täällä Imolassa vuoden 2005 GP:ssä. Ja täällä tämmöistä pientä psyykkausta luonnollisesti yleisö harrastaa, koska kyllähän tämä on varmasti tapahtuma numero 1 joka vuosi tällä seudulla. Ja tänne kun tänään tulimme, niin ruuhkat olivat kyllä sitä luokkaa, että harvoin pääsee muualla kuin italialaisissa elokuvissa Moisesta niin sanotusti nauttimaan. Barrichello on nyt hankalassa välissä. Ei voida sanoa, että Ferrarit ovat molemmat ylivoimaisia täällä. Kyllä se on vain tuo toinen Ferrari ja Michael Schumacher. Rubens Barrichello jäi vähän tuonne väliin pahasti ja tosiaan kun ohittaminen on vaikeeta, niin ei sieltä paikkaa aukea vaikka kuinka mentäisi. Siinä on Barrichello Ralf Schumacherin kannassa ja samalla lailla joutuu sitten Alonso roikkumaan siellä perässä. Kimi Räikkösen tilanne on se, että hän on tällä hetkellä 9. kilpailussa, edellinen kierros 1.23.352. Hänen paras toistaiseksi. Paras kierros toistaiseksi, sikäli näyttää Kimin kannalta ihan hyvältä, että Takuma Sato ajaa tuossa edessä. Siihen on kyllä matkaa vielä tuollaiset puoli minuuttia, mutta uskomme siihen, että Kimi on erilaisella varikkopysähdys taktiikalla liikenteessä ja taistelee vielä tänään noista M-pistesijoituksista, kun sitten myöskin Rubens Barrichello tulee sisään, samoin Ralf Schumacher. Ja siellä on muun muassa Fernando Alonso ja Takuma Sato, jotka ovat käyneet vain kerran varikolla tässä vaiheessa. Aivan. Ja siellä on nyt mielenkiintoinen tilanne tällä hetkellä. Ralf Schumacher ja Rubens Barrichello. Siinä oli nyt taistelumakua, mutta siinä voi olla myöskin sakkopaikka. Voi tietysti olla, joo. Ralf Schumacher kuitenkin pystyy pitämään tuon paikkansa ja pystyy pitämään Rubens Barricellon takana. Ja siitä alkaa jälleen mielenkiintoinen kamppailu. Tämä on ollut tämän kilpailun tasaisin taistelupari oikeastaan alusta asti. Ralf Schumacher härskisti pitää tuon oma paikkansa ja Rubens Barrichello aivan kannassa kiinni. Mielenkiintoista on nähdä, kestääkö Ralf Schumacherin pääpainella. Tässä sitten nimenomaan Barrichello silmin tuo tilanne ja siviililiikenteessä hieman säikäyttäisi, mutta kyllä minä pistäisin tämän kyllä sarjan normaali kilpailutilanteen. Timppa, mitä olet mieltä, kun näet vähän lähempää? No joo, kyllä mä sanoisin kanssa, että vastaavasta tilanteesta kyllä rankaistiin nimenomaan Williams-talli ja Bahrainissa 10 000 taalan sakolla, eli mene ja tiedä. Niin, kyllä se ehkä aika lähellä. Ihan niin lähellä. Ei se ihan niin lähellä ollut toi. Jos siihen mahtuu sanomalehti väliin, niin sit se on niinku vaarallinen ja tää ei nyt ollut vielä sitä. Mutta katsotaan. Kuka ties? Tuohon mahtuu vaikka Il Mondo sunnuntailiitä vielä, ei mitään hätää. Selkeä väli. Ihan selkeästi tarvinnut edes suurennuslasia, kun näki, että siinä oli vielä rakoa. Ralf Schumacherin mielenkiintoista todella nähdä, kuinka hänen päänsä pitää paineen alla, kun takapuskurissa hengittää
Rubens Barrichello, erittäin kokenut Barrichello, joka sieltä puskee tulemaan 183 Grand Prixn kokemuksella. Ralf Schumacherilla kokemusta hieman vähemmän, 118 osakilpailua ennen tämän päivästä San Marinon kisaa. Ja tämä taistelupari ansaitsee myöskin tämän huomioon, minkä ohjaaja tällä hetkellä suojeli. Ralfin ja Barricellon taistelua tässä seurataan ja ihan syystäkin 0,7 sekuntia ainoastaan herrojen väli noin kellosta katsottuna. Ja sitten katsellaan, huomio kiinnittyy Kimi Räikkösen tilanteeseen tällä hetkellä. Joo, ja itse asiassa seuraa näitä Renault-miesten menemisiä, ja jos ajatellaan heidän lähtöpaikkoja, niin voisi kuvitella, että miehet olisivat matkalla ja matkassa 3 pysähdyksen taktiikalla, mutta voi myös hyvinkin olla, että ovat sitten muuttaneet kilpailun startin jälkeen, ja nyt tällä hetkellä Trulli ajaa 3. ja Alonso 4. ja kummatkin ovat käyneet varikolla vain kertaa. Tulee just no juuri nyt. Tulee just sisään. Tämä nyt ei valitettavasti auta Kimiä välttämättä ero, nimittäin näihin Renault-miehiin on jo perinyt kasvamaan sen verran suureksi. Takuma Sato siinä kävi toisen kerran varikolla tässä välissä ja ero Kimi Räikköseen tällä hetkellä 9 sekuntia Saton ja Räikkösen välinen ero, eli erittäin mielenkiintoinen kamppailu käydään siinäkin mielessä. Ja se oli ennen tuota Saton varikolla menoa runsaat 30 sekuntia, eli nyt täytyy toivoa, että Kimillä olisi sen verran nopeampi ja kevyempi auto, että hän pystyisi ottamaan tuon eron Saton kiinni. Alonso 6,9 sekuntia. Erittäin varmaa ja vakuuttavaa työtä jälleen Renault-joukoilta ja hyvin molemmat Renault tuolla kärkitaistelussa mukana. Hirveä tsäkä kävi silloin alussa, kun David Coulthard ajoi toisen Renaultin takapyörään kiinni, että siinä ei sen isompaa tuhoa tullut ja näin Trulli Alonso ovat tuolla pelissä hyvin mukana. David Coulthard taapertaa tällä hetkellä joukon 16. Eli ei ole helppo päivä Coulthardilla. Tällä miehellä sen sijaan vaikuttaisi olemaan hieman helpompaa. Michael Schumacher tällä hetkellä selkeässä johdossa. Jenson Button hienosti kuitenkin kakkosena ja kannattaa muistaa se, että Jenson Buttonille toinenkin sija olisi hänen Formula 1-uransa paras sijoitus. No 2 edellistä osakilpailua, 2 kolmossijaa ovat tähän asti parhaat noteeraukset 24-vuotiaalta brittikuljettajalta ja hän oli kyllä tuolla eilen sellaisen mediakohun keskellä, että se oli ihan oikeasti alkoi lähennellä hengenvaarallista tilannetta, kun sellainen 450 toimittajaa ja kuvaajaa yhtenä massana velloi Jenson Buttonin ympärillä. Kyse oli kuitenkin vain, yhtään vähättelemättä Jenson Buttonin hienoa aikaa, mutta kuitenkin vain paalupaikasta, eikä esimerkiksi maailmanmestaruudesta, kuten olisi voinut kuvitella. Ja sitten jälleen varikkotoimintaa. Trulli sisälle, eli Jarno Trulli tulee kilpailun 3. paikalta nyt sisään ja saman tien siinä sitten jälleen tilanteet muuttuvat, eli nyt 6,9 sekunnin pysähdys ja se oli sitä samaa takuuvarmaa työtä, mitä Renault-joukot tekivät myös Fernando Alonsolle. Ja täsmälleen yhtä pitkä oli tuo varikolla käynti kummallakin miehellä. 23,6 sekuntia kokonaisuudessaan siitä hetkestä, kun ylittää työn nopeusrajoitusalueen ja sieltä poistuu. Tässä nähdään tätä letkaa. 31 kierrosta vielä on matkaa maaliin. Michael Schumacher ja Jenson Button kärkikaksikko tällä hetkellä. Ja nyt täytyy tarkkailla tuota Räikkösen tilannetta. Hän ajaa aika lailla samoja kierrosaikoja hieman hitaammin kuin Takuma Sato tuossa edessä, mutta nyt puhutaan sadatosien eroista, eli täsmälleen samoja aikoja käytännössä kuin 8. ajava Takuma Sato. Kimin ero Satoon tällä hetkellä 10,5 sekuntia. 10,5 sekuntia erottaa siis Kimi Räikkösen tällä hetkellä tuosta 1 M-pisteen tuovasta sijasta. Toivotaan nyt, että Kimi tuon taistelun onnistuu vielä jollain keinolla edukseen kääntämään. Joka tapauksessa tällä hetkellä 32 kierrosta on jo Kimin auto kestänyt ja haetaan jälleen niitä pieniä positiivisia sykkeitä näistä asioista nyt noin muuten. Muistaakseni 40 kierrosta on tämän kauden ennätys Kimi Räikkösen osalta, mitä hän on kilpailussa pystynyt mukana olemaan. Sitten on joka kerta auto levinnyt, eli enemmän tai vähemmän aikaisissa vaiheissa on Kimi joutunut homman jättämään kesken, nimittäin Australiassa 9 kierrosta, Malesiassa 40 ja Bahrainissa ainoastaan 7 kierrosta. Nyt on menty jo 32 kierrosta. Toivotaan, että tänään mennään maaliin asti. Eikä olla vielä edes kilpailun puolessa välissä. Ja täytyy muistaa, että tuossa Takuma Saton lisäksi Kimin edellä ajavat miehet tulevat kaikki tekemään vähintään 1 varikkopysähdyksen niin kuin Kimikin. Nyt täytyy vaan toivoa, että Kimi pystyisi sen verran omaa vauhtiaan parantamaan, että pääsisi takana ajavista Giancarlo Fisicellasta, Felipe Massasta ja Cristiano Damattasta eroon. Toisaalta siellä on kyllä aika tiukka tuo nippu. Matan ja Panisen välistä eroa on ainoastaan vajaa sekunti. Ja sitten siellä on Mark Webber siellä 14, vain 4 sekunnin päässä. Ja sen sijaan Kimillä tuota aika eroa tuohon
8. sijaan on runsaat 10 sekuntia. Ja jos Kimi sitä aikaeroa saisi kavennettua, niin se olisi enemmän kuin toivottavaa. Muuten tuo pistesijan saavuttaminen ja tavoittaminen jää lähinnä sen varaan, että jollakin tulisi murheita tuolla hänen edellä ajavista. Cristiano Damatta varikolle. Niin, Damatta käy sisällä ja se on sitten Cristiano Damattan kolmas varikkopysähdys. Ja hänen on saanut sieltä varikon läpi ja jo rangaistuksen sen takia, että hän ei ole noudattanut sinisten lippujen kehotusta tehdä takaa tuleville tilaa. Ja tuo äskeinen varikkokäynti oli nimenomaan juuri se. Autoon ei tehty mitään, se vain ajeli tuon varikon läpi. Kiusallisen hitaasti, kun muistetaan, että vielä 80 on tuo nopeusrajoitus tässä San Marinon osakilpailussa. Ja tässä sitten Cristiano Damatta, en tiedä, toisenlaisen rangaistuksen sitten ottaa ihan itse, nimittäin että siellä on jälleen keltaista lippua. Tästä syystä myöskin kehissä, kun Michael Schumacher ajaa ilman minkäänlaisia vaikeuksia kilpailun kärjessä ja vaikka siinä välillä Renaultkin pilttuussa. Kimi Räikkönen ajaa tällä hetkellä nopeampaa kierrosta kuin Takuma Sato, puoli sekuntia suurin piirtein. Katsotaan vielä tuo tilanne, kun se päivittyy. Kyllä tuo nyt on viimeisin tilanne, eli puoli sekuntia nopeampaa kierrosta tällä hetkellä Räikkönen kuin Takuma Sato. Eroa näiden herrojen välillä nyt kuitenkin. 25 sekuntia. Ei voi pitää paikkansa, koska äsken ero oli 10 sekunnin luokkaa. Ei se, jos Kimi ajaa nopeamman kierroksen perään, niin siinä on jotain kummallista nyt kyllä tuossa ajassa. Ja katsotaan, ja kun tuosta puhuttiin tuosta Kimin tilanteesta ja taistelusta, niin kyllähän tuolla nyt yhdelle kuljettajalle täytyy joku pieni vika autoon tulla, tai joku ihan sellainen pieni, ihan vain vähän keskeyttäisi joku noista, niin sehän olisi Kimin kannalta hieno asia, jos laitteesta kestää. Nimittäin kyllähän se jonkinasteista toivoa antaisi se, että vähitellen ruvetaan pääsemästä kohti tuota täyttä kisamittaa ja kohti noita M-pisteitä, joita McLaren koko tiimillä on tällä hetkellä tältä kaudelta 4, kun niitä viime kaudella oli 39 tässä samassa vaiheessa. Se kertoo omaa karua kieltään siitä, mikä on McLarenin tilanne tällä kaudella ollut. Ja nyt väijytään jälleen tuota Räikkösen ja Saton eroa sitten seuraavaksi, kun katsotaan, että mikä se tilanne oikein on. Ja nyt se saadaan sinne tauluun oikein. 9,4 sekuntia erottaa tällä hetkellä Kimi Räikkösen tuosta 8. sijasta, joka toisi 1 M-pisteen. Kierroksia vielä 27 jäljellä, joten kaikki on vielä mahdollista. Michael Schumacher kärjessä menee omia menojaan. Edellinen kierros 1.22.674. Jenson Button jäänyt Schumacherista 16 sekuntia. Juan Pablo Montoyan ero kärkeen 35,2 sekuntia. Kimi Räikkönen noussut ruudusta 20, tällä hetkellä 9. 25 kierrosta matkaa maaliin Imolassa ja Kimi Räikkönen ajaa Takuma Satoa takaa erittäin hyvällä vauhdilla tällä hetkellä. Kimi on 7,6 sekunnin päässä Takuma Satosta ja ajaa koko ajan nopeampia kierroksia. Takuma Saton edellinen kierros 1.23.2, Kimi Räikkönen 1.22.7, eli Kimi ajaa erittäin hyvää vauhtia, muun muassa kovempaa tällä hetkellä kuin 4. ajava Ralf Schumacher tai 5. kaasutteleva Jarno Trulli, eli Kimi on nyt tällä hetkellä löytämässä aika hyvää vauhtia. Kyllä. Toisaalta siinä on aika tiukka taistelu kyllä tuossa akselilla. Ralf Schumacher, Trulli, Barrichello, Alonso. Miehet väijyvät toinen toisiaan koko ajan. Muun muassa Barrichello on aivan siinä Trullin auton perässä ja se tarkoittaa sitä, että Trulli joutuu katsomaan sen lisäksi, että hän katsoo eteenpäin. Hän joutuu katsomaan peileihinsä koko ajan, että kummalta puolelta Barrichello on mahdollista ohituksia yrittää. Ja silloin ei välttämättä pysty takomaan ihan huippukierrosaikoja. Tässä saamme nyt, siinä on Barrichello 2 Renault-auton välissä ikään kuin hampurilaisena. Takuma Sato takoo sitten taululle ajan 1.23.1, Kimi Räikkönen 1.22.9 ero. 7,4 sekuntia näiden herrojen välillä tällä hetkellä, kun vielä 24 kierrosta on matkaa maaliin ja kärjen osalta tilanne Michael Schumacher edelleen suvereenisti johdossa 17,9 sekunnin turvin ja ajaa koko ajan nopeampia kierroksia puolestaan kuin Jenson Button. Edelliset kierrokset näillä herroilla 1.22.5 Michael Schumacherilla ja sitten Jenson Buttonilla 1.22.7, eli selkeästi nopeammin tällä hetkellä painaa Michael Schumacher tuolla kärjessä. Tuttu tilanne tältä kaudelta, Schumi on kaikki 3 edellistä kilpailua
voittanut tänään, jos voittaa, niin erotuksena on se, että hän ei aja paalulta voittoa, mikä on tietysti edes pieni poikkeus tämän kauden osakilpailujen osalta, mutta kyllä se todella kirjoitetaan sinne aivan vihkon marginaaliin tuo poikkeus. Ei sille mitään voi, mutta katsotaan nyt, 24 kierrosta vielä on matkaa maaliin ja ihminen, se on Michael Schumacherkin. Kaikki virheet ja sellaiset saattavat vielä kostautua, koska loppujen lopuksi tuo 19 sekunnin ero, se on paljon, mutta ei se ihan määrättömän paljon ole, eli ei se nyt ihan sellaisia vapauksia anna, että mitä tahansa tuolla radalla voi tehdä. Niin ja kyllähän se Ferrarikin voi mennä rikki, vaikka ei nyt oikein jaksa muistaa milloin se on viimeksi mennyt rikki, mutta 41 osakilpailua sitten Schumacherin kohdalla. Niin, eli kyllä sekin on mahdollista, vaikkakin tällä hetkellä vaikuttaa hyvin epätodennäköiseltä. Ja Kimi jatkaa vaan koko ajan Takuma Saton kiinni ottamista. Nyt eroa enää 6,9 sekuntia. Ja jatkuvasti nopeampia kierroksia. Puoli sekuntia jälleen ottaa Kimi kiinni ja kohta on edessä sitten se tilanne, kun on vähitellen alkaa olla tuossa jo ihan näkyvissä tuo Takuma Sato, Bar Honda. Ja sitten samalla hetkellä myös se tilanne, kun täytyy tulla sisälle ja valitettavasti näin. Valitettavasti näin. Se on realiteetti kyllä se, että Kiminkin täytyy kertaalleen tuolla varikolla vielä käydä. Mutta mitä Eki uskoisit? Takuma Satokin 2 kertaa jo käynyt varikolla. Kyllähän se siltä tietysti alkaisi vaikuttaa, että 3 pysähdystä myöskin Bar Hondalla on kyseessä. Nimenomaan. Voidaan sanoa, että kaikki miehet tuolla, jotka ajavat Kimin edellä tällä hetkellä, tulevat tekemään tässä kisassa 3 pysähdystä. Sen sijaan Kimi on tuosta kärkikartista ensimmäinen, eli siellä 9, joka varmasti ajaa tämän kilpailun läpi 2 pysähdyksellä. Jos ei aja, niin sitten se on kyllä aika suuri ihme. Näin on. 23 kierrosta vielä mennään. Imolan legendaarista rataa ympäri ja sitten on selvillä se, kuka tämän lystin tänään vie. Michael Schumacher sitä tällä hetkellä on viemässä. Ja nyt mennään sitten kärkikaksikon osalta aika lailla samaa tahtia. No edelliset kierrokset. Juan Pablo Montoya 3. Ralf Schumacher tässä vaiheessa 4. ja Arno Trulli, Rubens Barrichello, Fernando Alonso. Siinä on nyt sitten tuo 6 kärki, 7 kärki ja Takuma Sato siis tällä hetkellä 8. Ja Kimi Räikkönen 40. kierroksella 1.22.5 ja ero Takuma Satoon 5,9 sekuntia. Ja nyt on ajettu sitten se määrä kierroksia myöskin Kimin osalta, joka on tällä kaudella ollut se maksimi. Kyllä, ja tuo oli Kimin nopein kierros tässä kisassa toistaiseksi. Kaikki tästä eteenpäin on plussaa siinä mielessä, että 40 kierrosta kesti Malesiassa Räikkösen McLaren ja sen alle on jääty kaikissa muissa kilpailuissa. Kimi on siis ainoa kuski, joka on jättänyt joka kerta kilpailun kesken, mutta kertaakaan kyseessä ei ole ollut oma syy, oma virhe, vaan yksinkertaisesti tekniikka pettää alta. Ja tuolla eilen aika tiukkaan sävyyn kyllä kyseltiin McLarenin pilttuulla. Kysymykset olivat aika tiukkasävyisiä Ron Dennisille, että mistä se johtuu, että te olette kärkitalli ja näin pitkän aikaa kestää ennen kuin mitään kehitystä oikeastaan tapahtuu. Timppa, aika sellainen painostava ilmapiiri tuolla eilen vallitsi. Oli painostava ilmapiiri ja eihän siinä tietysti Ron Denniskään oikeasti pysty oikeastaan selittelemään. Tää ei nyt selittelemällä paralle, nyt tarvitaan tekoja ja tietysti kyllähän McLarenilla tehdään töitä tämän asian eteen. Ja just sen takia se tekee tämän asian niin hankalaksi, kun koko ajan painostetaan myöskin joka suunnasta päälle, että pitäisi onnistua. Ja ei ole mikään helppo tilanne, eikä ole kateeksi tällä hetkellä Ron Dennisia. Eikä Mersun miehiä. Dennishän totesi tuolla aiemmassa vaiheessa kautta, kun McLarenin lehdistötilaisuudessa oli enemmän populaa kuin pitkään aikaan, että yksi varma tapa saada tätä mediajulkisuutta on menestyä oikein tosi surkeasti. Ja tietysti siellä on sarkasmikin on otettu keinona käyttöön, millä sitä fiilistä siellä voidaan vähän kohentaa. Räikkönen 5,5 sekuntia Takuma Saton perässä. 41 kierrosta rajettu ja katsotaan sitten vielä tuo kärjen osalta tilanne tällä hetkellä 20 sekuntia. Jenson Buttonin ja Michael Schumacherin välinen ero tuolla kärjessä. Juan Pablo Montoya on 3. Hän on jäänyt Buttonista 18,8 sekuntia. 4. Ralf Schumacher, 5. Jarno Trulli ja 6. Rubens Barrichello. David Coulthard käy sisällä 10,5 sekunnin stoppi. Coulthard tuli sieltä 14. 3. kerran sisään, mutta siis David Coulthardilla oli heti tuossa kilpailun alkuvaiheessa pakollinen varikkopysähdys, jossa pistettiin vähän etusiipeä uuteen kuosiin. Ja Kimillä siis 5,5 sekuntia Takuma Satoon ja se hetki alkaa olla käsillä ihan muutaman kierroksen, 2-3 kierroksen päästä, kun Kimi tulee itse asiassa sisään nyt. Eli Kimi tulee nyt sisään ja nyt on mielenkiintoista sitten nähdä, että
pystytäänkö siellä tekemään tuo työ niin hyvin kuin se pitää pystyä tekemään, ettei enää tässä tule yhtään ylimääräistä. Kestää, mutta tuo meneekö vielä tuohon ihan joku normaali pysähdyksen piikkiin? No Kyllä. Sinne pantiin vaan sen verran enemmän polttoainetta. Kyllä se menee normaali pysähdyksen piikkiin, mutta reilun 10 sekunnin stoppia näin sitten kaiken kaikkiaan. Tietysti aikaa menee vähän enemmänkin kuin tuo 10 sekuntia, eli kaiken kaikkiaan siihen menee 26,6 sekuntia tuohon Kimin stoppiin, eli sen verran hän jää sitten taka-ajajan rooliin ja putoaa silloin. Pitää ne itsensä edelleen samalla sijalla. 9. paikkansa, koska Giancarlo Pisin kello oli jäänyt yli 27 sekuntia. Kyllä. Kohtahan tuohon varmuus saadaan, kun herrat tästä jälleen ohi kaasuttelevat, kun Mark Webber myöskin varikolla ja tuntuu kestävän melkein 14 sekuntia. Joo, siinä nyt ainakin varmistettiin se, että tuolla kuormalla mennään loppuun saakka, eli Mark Webber sieltä 13. Sieltä 13 sisään. Vähän vaisua esitystä tänään Jaguareilta koko viikon loppun ajan oikeastaan. Semmoinen aika väritön panos. Ei ole paljon Jaguareja näkyy. Ei ole, ja tuntuu, että jollain tapaa tuo varikollakin niin on ollut sellainen tunnelma, että se on ollut, ei ole oikein kiinnostanut ketään, mitä siellä tapahtuu, vaan kyllä nuo kiinnostuksen kohteet ovat olleet aivan muualla, kun sitten myöskin Takuma Sato tulee sisään. Ja nyt on tässä sitten on ratkaisun paikkaa nyt sitten. Kimin kannalta ratkaisupaikat käsiltä ja pelottavan nopeasti menee Sato varikko pysähdys. Se oli erittäin nopea ja katsotaan mikä on sitten se kokonaisaika. Se tulee tuohon. Tulee jossain vaiheessa. Ei ainakaan vielä ihan tullut se kokonaisaika tuohon tauluun, että paljonko tuo Takuma Saton stoppi kesti, mutta kohta se nähdään sitten ihan konkreettisesti, mikä on Takuma Sato ja Kimi Räikkösen välinen ero. Kyllä tilanne on tällä hetkellä se, että Kimi pitää kyllä ajaa itselleen tuo 1 piste ja sen eteen joutuu nyt ajamaan tässä loppuiltapäivän aikana aika rajusti. Kohtuullisen kovaa saa mennä, nimittäin noin silmällä katsottuna kyllä erittäin nopeasti sujui tuo varikkopysähdys, kun Oliver Panis myöskin varikolle. Nyt kestää Montoyalla. Ei kestäkään sen kauempaa, kun saadaan kello ruutuun 8,6 sekuntia. Jollain tapaa tuntuu, että aika pitkältä näytti tuo homma, kun Ferrarilla ollaan myöskin sisällä. Ferrarilla ollaan myöskin sisällä ja se on Rubens Barrichello. Eli Barrichello tulee sieltä 6 sisään ja 8,2 sekunnin stoppia näin lähtee Barrichello liikkeelle. Barricellon edessä tällä hetkellä on Jarno Trulli ja takana Fernando Alonso. Eli siinä rellujen puristuksessa Barrichello on. Hetken kuluttua saadaan nyt sitten nuo päivitetyt tiedot myöskin sitten taisteluparin Takuma Sato Kimi Räikkönen osalta tuohon ruudulle. Ja niin kuin Timppa sanoi, niin kyllähän se vähän siltä näyttäisi, että Kimi saa nyt kyllä täyden päivätyön tehdä ja Takuma Satoltakin joku lipsahduskin melkein tuohon aletaan jo kyllä tarvita, mitään kyllä silmin nähden ainakin tuo homma. 6,4 sekuntia miesten välinen aikaero tällä hetkellä. Eli Sato pitää tuon paikan, mutta ero pysyy kyllä, taitaa jopa hieman kaventua siitä, mitä se tuossa pitkään oli, kun sitten Jenson Button kakkospaikalta sisään. Honda varikkopysähdys 8,2 sekuntia, ei mitään ongelmia, ja se oli toivottavasti viimeinen varikkopysähdys Jenson Buttonille tässä kilpailussa kakkospaikalta, ja hän pitää kyllä tuon kakkospaikkansa tällä pysähdyksellä, nimittäin Juan Pablo Montoyan eroa oli yli 40 sekuntia tuossa tilanteessa, kun sitten Ralf Schumacher myöskin varikolla. Kyllä, ja Ralf Schumacher siis tuli hetkellisesti sieltä 3 sisään, 7,1 sekunnin stoppi jälleen. Sellainen tasaisen varma suoritus BMW Williamsin joukolta. Ja nyt se sitten alkaa tuon kärjen osalta, paitsi Renault, jotka eivät ole tuota 3. stoppiaan tehneet, mutta muuten kärkiryhmässä ja Michael Schumacher siis on myöskin 2 stoppilla. Niin, hän on käynyt 2 kertaa sisällä, kun 17 kierrosta vielä jäljellä ja kohtaan se nyt sitten nähdään, kuinka tämä homma tästä etenee. Ja mikä tuo ero tällä hetkellä Jenson Buttoniin on, kyllähän siinä aika lailla reipas kaula oli jo ennen tuota Jenson Buttonin 3. pysähdystä, se oli 24 sekunnin luokkaa ja kohta saadaan tuo päivitettyä tuon koko kierroksen osalta. Todennäköisesti Schumin taktiikka oli se, että tuo ensimmäinen stintti, eli ennen ensimmäistä pysähdystä oli lyhyt. Tämä keskimmäinen stintti on pitkä ja sitten jää jälleen tuo viimeinen on aika lailla lyhyt. Ja tässähän saa rauhassa rakentaa tuota puskuria Jenson Buttonin, joka nyt on peräti 44 sekuntia. Näin se on. Aika lailla turvallinen hajurako siihen. Siinä saa jo varikolla
lipsahduskin mahtua tuohon ja silti ehtii takaisin ykköspaikalle. Jarno Trulli tällä hetkellä nyt sitten kolmantena, Fernando Alonso neljäntenä ja Alonso on jäänyt jo liki minuutin. Juan Pablo Montoya minuuttia 5 sekuntia kärkeä perässä. Ralf Schumacher sitten kuudentena minuutti 13 sekuntia ja seitsemäntenä tällä hetkellä Rubens Barrichello toisella Ferrarilla, kun sitten myöskin Michael Schumacher kolmatta kertaa sisään. Kyllä, ja näin kilpailun kärkipaikalta tosiaan turvallisen tuntuisessa asetelmassa 44,9 sekunnin johtoasemassa ja jälleen täydellinen stoppi 6,8 sekuntia ja Michael Schumacher takaisin hetken kuluttua radalla ja silti eroa jää sellaiset 23,9 sekuntia kaiken kaikkiaan kestää tuo stoppi, joten siihen jää turvallinen ero edelleen Jenson Buttoniin. Kimi on vähän tippunut nyt Takuma Saton vauhdista. Edellinen kierros 24,6, Satolle 22,9. Kimi on 10,7 sekunnin päässä. Se viittaa, että siellä on ollut jotain kierroksella ohitettavia, Niin, koska muuten tuota ei oikein tajua. Okei, Kimin auto on tietysti nyt vähän raskaampi, mitä se oli ennen tuota pysähdystä. Se on osa syy siihen, mutta siellä on myöskin, täytyy aina muistaa, että siellä aina aika ajoin tulee vastaan näitä hitaampia perä edellä ja silloin siihen heidän ohittamisensa kuluu aina ylimääräistä aikaa. Jarno Trulli tulee sisään. Eli nyt Renaultlla ollaan valmiita, Trulli kolmannelta tilalta tulee tekemään tuota stoppia. Ja siinä tietysti nyt sitten tilanteet hiukan muuttuvat, kun nämä Renault-miehet ovat saaneet tuon kolmannen pysähdyksensä käytyä. Se oli hyvä työ Trullilta. Sitten Fernando Alonso on tällä hetkellä Trullin takana seuraavalla sijalla ja tulee varmasti myöskin ihan seuraavalla tai sitä seuraavalla kierroksella sitten sisään. Trulli sijalle 7 takaisin tuohon radalle, kun 16 kierrosta vielä matkaa tätä kilpailua eteenpäin ja toivotaan nyt vielä, että Kimi Räikkönen tuosta viimeiset nämä 16 kierrosta pystyy hyödyntämään. Räikkönen on siis ikävän lähellä, mutta silti vielä niin kovin kaukana tuosta yhdestä MM-pisteestä. Hän on siis tällä hetkellä 9. heti tuossa Takuma Saton takana. Edellinen kierros Kimiltä siis pari sekuntia hitaampi kuin Satolta ja edelleen hieman hitaampaa kierrosta. 1,3 sekuntia hitaampi kierros kuin Takuma Satolla. Ero kasvaa 12 sekuntia tällä hetkellä Saton kaula Kimi Räikköseen nähden. Eli tilanne Kimin kannalta nyt sitten Pitäisi ajaa melkein sekunti per kierros kovempaa. se alkaa olla sitä luokkaa kyllä, tai sitten tarvitaan Takuma Satolta joku pieni lahja tähän väliin, mutta en tiedä. Toisaalta täytyy ihailla tuota Saton kohtalaisen tasoista työskentelyä tänään, samoin kuin tietysti Bartali panos kokonaisuudessa, vaikka Button lähtikin pallupaikalta. Hieman on takapakkia tullut lähtöruuduista, mutta joka tapauksessa tällä hetkellä toinen ja 8. on Bar Hondan sijoitus, eli ihan hyvää työtä. Yllättävän iso aikaero on kieltämättä Saton kierrosajolla suhteessa Buttoniin. Buttonin viimeinen 2.22 ja Satolla 23.6. En tiedä, ainakin noissa harjoituksissa miehet menivät yhteen aikaan perjantaina lähestulkoon samaa vauhtia ja vaikka sitten tuossa aikaa, jossa niin Button olikin selvästi tallikaveria nopeampi, niin se viittaisi siihen, että Takuma Satolla on kyllä potentiaalia ajaa kovempia kierrosoikeja, mitä hän tällä hetkellä ajaa. Jotain siinä alussakin tapahtui. Satohan aloitti kisan aivan loistavasti. Roikku 4. pääsi sieltä startista. Roikku pitkän aikaa 4. mutta sitten ensimmäisen varikkoruljanssin aikana niin Takuma Sato putosi tuonne 8. paikalle ja on siellä siitä lähtien sitten ollut. Eli potentiaalia kyllä löytyy Takuma Satosta, mutta ei vielä ihan palkintokoroken mieheksi saakka, kun sitten odotellaan Renaultlla Fernando Alonso. Ja nyt viimeinen kierros Kimillä 60 nopeampi kuin Takuma Satolla. Ero tosin jo 11,4 sekuntia japanilaiskuljettaja. Vielä on 14 kierrosta matkaa, kun sitten Fernando Alonso tulee sisään viimeistä kertaa tässä kisassa. Kellot käytiin siitä ja katsotaan kuinka toimii Renault varikkopysähdys. Tällä kertaa 6 sekuntia, erittäin hyvä pysähdys ja Alonso takaisin matkaan. Hän tuli sieltä 3 siis sisään ja kohta nyt sitten nähdään mitkä nämä sijoitukset ovat. Tässä nyt nähdään, eipä nyt näytetty sitten kuitenkaan ihan loppuun saakka tuota hommaa. Siihen tulee Alonso. Webber on siinä hänen takanaan, Trulli sitten siellä, mutta Webber on kyllä eri kierroksilla tällä hetkellä. Webber on eri kierroksilla. Eli 6. nähdäkseni Alonso tuohon kelkkaan ehtii ja 13 kierrosta vielä jäljellä. Schumacherin kaula Buttoniin 27 sekuntia. Ja
kun taas Buttonin eroista takana tuleviin alkaa olla myöskin aika selkeää luokkaa, niin eihän siinä toisaalta Jenson Buttonillakaan mikään hätä tällä hetkellä ole. Hän voi ajaa kaikessa rauhassa ja vähän varmistellen eteenpäin ja jälleen jännitetään sitten Kimi Räikkösen tilannetta, kun katsotaan noita kierrosaikoja. Edellinen kierros jälleen sitten aavistuksen hitaammin kuin Takuma Saton osalta. En tiedä, vähän mennään niin kuin edestakaisin ja tuntuu siltä sitten, että koska siellä olisi McLarenilla jo nostettu vähän kädet pystyyn ja toivotaan, että saadaan Kimi maaliin eikä paineta enää sitä ihan kaikkea irti, mitä autosta löytyy. Joka tapauksessa tilanne tällä hetkellä on se, että matkaa kärjen osalta maaliin vielä 13 kierrosta. Kärjessä Michael Schumacher, Jenson Button on toisena ja Juan Pablo Montoya kolmantena. Räikkönen tällä hetkellä 9. Ja nyt katselemme sitten kuvanauhalta uudestaan vielä tuon äskeisen tilanteen, jossa taistelupari Ralf Schumacher, Fernando Alonso päätyy siihen, että Ralf Schumacher pyörähtää tuon pienen kontaktin jälkeen. Ja tässä tuo tilanne tulee vielä uudestaan. Erittäin kova taistelu, joka päättyy sitten tuohon kontaktiin ja Ralf Schumacherin pyörähdykseen. Schumacher saa kuitenkin pidettyä auton käynnissä, saa pidettyä auton radalla ja onnistuu myöskin sitten pitämään sijoituksiaan sen verran, että on tällä hetkellä sijalla 7. Eli menettää kyllä pari pykälää sitten loppujen lopuksi jollakin tapaa tuon pyörähdyksen seurauksena, vaikka välittömästi siinä ei mitään ohitusta tullut, mutta ilmeisesti sen verran eikin rytmi katosi kuitenkin, että pari pykälää meni. Kyllä, todennäköisesti. Ja, mutta nyt tässä on mielenkiintoinen taistelupari. Mielenkiintoinen taistelupari hetken aikaa tuossa katsottu. Kimi Räikkönen, Giancarlo Fisichella. On tavoittanut aika vahvasti tavoittanut Fisichella on enää 0,7 sekunnin 70 päässä Kimi Räikkösestä. Kimillä on Takuma Satoon 14,2 sekuntia matkaa. Sitä ei ajamalla enää oteta kiinni, kun 10 kierrosta on jäljellä, mutta nyt saa olla tarkkana, ettei Fisichella tule takaa ohi. Näin on, mutta Kimi kyllä painaa hieman nopeamman kierroksen tuossa edellisellä kuin Fisichella, eli 10 verran nopeammin. Mutta erittäin mielenkiintoinen taistelupari joka tapauksessa. Tässä ollaan keskitytty lähinnä tuohon Sato Räikkönen taistelupari. Ja kaikessa hiljaisuudessa Giancarlo Fisichella on ajanut sitten eroa Räikkösen takaa kiinni. Tässä sitten Trulli ja Barrichello tulevat tuohon chicaniin ja jälleen miehet pääsuoralle. Toivotaan nyt, että Kimi pystyy pitämään maaliin asti edes tuon 9. sijoituksen. Sillä ei ole pisteiden kannalta mitään merkitystä. Mutta joka tapauksessa antaisi vähän positiivista signaalia siitä, mitä täällä jo perjantaina oikeastaan vähän uumoiltiin, eli että McLarenin luottamus tuohon kalustoon on kuitenkin parantunut selvästi. Ja tuo kisa kestävyys alkaisi nyt sitten vihdoin viimein olla kunnossa, kun kauden 4. osakilpailua mennään eteenpäin. 53 kierrosta joka tapauksessa Räikkönenkin on jo suorittanut tuolla menemään, ja se on tämän kauden ennätys, ja jos näitä ruvetaan laskemaan, niin se on tietysti jo signaali siitä, että kaikki ei ole ihan kohdillaan, jos täytyy laskea niitä kierroksia, jonka auto kestää. Räikkönen tulee juuri tästä selostamon ohi ja Fisichella on edelleen aivan kannassa kiinni. Sitä ei tarvitse kellosta paljon vilkkuilla tuota eroa. Sen verran tiiviisti nuo herrat tuossa menevät. Mennään kuin Mannerheimin tiellä ruuhka-aikaan, enempää eroa ei ole Räikkösen ja Fisichella välillä tällä hetkellä, kun sen sijaan erot kärjessä ovat paljon selkeämpiä. Ainoastaan Jarno Trulli, Rubens Barrichello on sellainen mielenkiintoinen taistelupari, sijat 5 ja 6. Siinä eroa ainoastaan 0,9 sekuntia. Muuten erot alkavat olla vähintään sellaista 2-3 sekunnin luokkaa, ja kärkikaksikon osalta tietysti ihan omia sekuntilukemiaan. Ja Räikkönen Fisichella ero pysyy edelleen tuossa 0,7 sekunnin kieppeillä, eli Kimi pitää toistaiseksi tuon asetelman ennallaan ja ajaa tuosta 9. sijasta nyt sitten kilpaa, kun Michael Schumacher on ajamassa kauden 4. voittoonsa. Jenson Button tällä hetkellä toisena, jos Button maaliin asti ajaa, niin se on hänen uransa paras saavutus. Hänellä on nyt 2 perättäistä palkintopallipaikkaa, kun vielä tämän kauden alkaessa niitä palkintopallisijoja ei ollut yhtään ainoa. Jenson Buttonilta nuo palkintokorokesijoitukset ovat aina mystisesti viime hetkellä haihtuneet kuin savuna ilmaa, mutta tällä kaudella niitä on jo 2. Ja nyt on tulossa sitten uran toistaiseksi paras sijoitus Jenson Buttonille, joka ajaa Grand Prixta numero 70 hänen urallaan.
vuonna 2000 Williamsilla debytoinut brittikuljettaja on ottamassa yhtä uutta meriittiä. Tänään noita johtokierroksiakin kirjataan tilastoihin sitten vähän lisää, kun ainoastaan 18 kierrosta ennen tätä päivää Jenson Button on tuolla johdossa kurvailut. Tänään meni muutama kerros kuitenkin tuohon ensimmäiseen varikkopysähdyksen asti jälleen kärjessä ja tilastoja pistetään hänen osaltaan uusiksi. Vaikka kilpailu vielä pahasti kesken, niin yllättävän vaisu on ollut kieltämättä Rubens Barricellon iskukyky ottaa huomioon, minkälaista vauhtia hänen tallikaverinsa on ajanut tämän kilpailun aikana. Rubensilla on suorastaan ylivoimaisia vaikeuksia päästä Renault-miehistä ohi ilman, että he tekisivät hänen edessään virheitä. Ja aavistuksen verran sitä voi ihmetellä, koska kuitenkin tallikaveri Michael Schumacher paukutteli parhaimmillaan jatkuvasti semmoisia 1.21 kierroksia ja Barrichello tällä hetkellä ajaa 1.24 kierroksia. Tässä tuo ihmettelyn kohde itse ja nimenomaan sieltä Jarno Trullin takasiivestä käsiä sitten Rubens Barricellon silmin. Tämä tilanne 0,7 sekuntia erottaa 5. ajavan Trullin ja 6. ajavan Barrichello toisestaan ja katsotaan tuo Kimi Räikkösen tilanne. Fisikella oli edellisellä kierroksella aavistuksen verran Kimiä nopeampi 0,6 sekuntia ainoastaan tuo ero 9. ja 10. sijan välillä, kun tässä tuo Barrichello takaa jo, mutta tästä äskeisestä ilmakuvasta nähtiin, että kyllä tuo Trullin Renault tuossa vauhdissa pärjää ihan mukavasti, eikä pysty oikeastaan sieltä sitten Barrichello hirvittävästi ahdistelemaan, vaikka täsmälleen ainoastaan 2/100 on näiden herrojen välillä kierrosajoissa eroa ja nimenomaan Jarno Trullin hyväksi. Mutta tässä sitten nähtiin tuolta häntäpään osastoa 3 keskeyttänyttä tässä kisassa toistaiseksi on. Ja edelleen Rubens Barrichello ja Jarno Trulli on tuo tiukoin taistelupari. Sen ohella, että Kimi Räikkönen, Nick Heidfeld on se toinen, ei vaan tietysti Giancarlo Fisichella on se toinen taistelupari, joka tuolla radalla tällä hetkellä käy erittäin kuumana. MM-pisteiden kannalta oleellisempaa tuo Trulli ja Barricellon kamppailu sijasta 5, kun Kimi Räikkönen ajaa tällä hetkellä lähinnä kunniasta ja siitä, että pääsee ensimmäistä kertaa tänään maaliin. Sen Kimi on julistanut täällä tavoitteekseen ja siinä mielessä tavoite on nyt sitten 7 kierroksen päässä, kun tässä nähdään näitä tilanteita, kun hitaammat autot tulevat peräedellä vastaan. Siinä on mielenkiintoinen taistelu koko ajan käynnissä. Nyt ahdistaa sitten Barrichello Trullia, mutta sieltä löytyy sitten sen verran kierroksia Renault-koneesta, että ei pääse tuossakaan kohtaa oikein tosissaan, mutta erittäin tiivis on tämä kamppailu. Ja Barrichello tietysti tuo 6. sija, joka esimerkiksi Räikköselle tällä hetkellä olisi lottovoitto, niin Barrichellolle varmasti tuntuu aikamoiselta pettymykseltä, jos hän enää tuosta pystyy kuittaamaan vähintään yhtä pykälää. Näinhän se on, mutta minkä sitä paremmilleen voi? Niin. Ei mitään. Joo, kyllä tämä aika vaikea tilanne on, että tietysti sama tilanne sitten siellä Fisichellalla Räikkösen takana, että vaikka kuinka lähellä on, niin ei se Kimin ohittaminen sitten kuitenkaan niin kauhean helppoa ole. Tällä hetkellä Kimin edessä Takuma Sato tuolla viimeisellä pistesijalla on jo 12,5 sekunnin päässä, eli sinne ei enää ajamalla ehdi, kun 6 kierrosta on matkaa maaliin. Se pitää paikkansa, tässä katsellaan näitä kierrosaikaa. Kimi oli nyt sitten vaihteeksi aavistuksen nopeampi kuin Fisichella ja 10 verran ottaa jälleen eroa lisää. Sillä nyt ei ole hirvittävästi väliä, onko se 0,6 vai 0,7 sekuntia. Tällä hetkellä se on tuo 0,7 sekuntia, joka erottaa Räikkösen Fisichellasta. Ja tällä hetkellä nuo 8 pistesijaa menevät 4 suurelle, jos sallitaan näin. Siellä on 2 Ferraria, siellä on 2 Bar Hondaa, siellä on 2 Williamsia ja siellä on sitten 2 Renault-autoa. Eli tällä hetkellä Alonson ja Ralf Schumacherin välien selvittelyä tutkitaan tuolla tuomaristossa, jossa muuten tuomarina on suomalainen Kari Sulberg tänä viikonloppuna. Eli Kari on tuomaroimassa ja joutuu nyt sitten tekemään siellä vaikeita päätöksiä tänään, mutta vasta kilpailun jälkeen selviää sitten, mitä siitä kaksinkamppailusta tapahtuu. Se ei kuitenkaan tule vaikuttamaan palkintopallisijoituksiin. Siellä Kenen on auto? Siellä on Bar nyt Honda? sitten Bar Hondalta näyttää tämä Kyllä. auto. Kumpi se näistä herroista sitten on? Kimi on ainakin pisteillä. Se on Takuma Sato jättää leikin kesken. Se tarkoittaa sitä, että Kimi Räikkönen nousee 8. Tässä tilanne tulee uudestaan hidastettuna, mutta ei siitä kyllä mitään tolkkua saanut. Mitä siellä kävi? Joka tapauksessa Takuma Sato lipsauttaa ulos Bar Hondalla ja näin ollen
Kimi Räikkönen on 8. ja jos Räikkönen tuo sijansa pitää, niin ensimmäistä kertaa M-pisteelle hän on tällä kaudella nousemassa. Ja kyllä se oli ilmiselvä konerikko, sieltä tuli semmonen savu autoperästä, että... Tämä lasketaan konerikoissa siihen luokkaan näyttävät. Kyllä. Joo, erittäin näyttävä. Erittäin näyttävät. Top 3, jossa kyllä Kimi Räikkönen on, pitää yhtä sijaa tästä top 3. Ja mielestäni Ralf Schumacher myöskin yhtä. Ja nyt tämä Takuma Sato konerikko menee siihen samaan kastiin, mutta näin se vain on, että tuosta välistä yksi auto putoaa pois ja ainoastaan 5 kierrosta ennen maalia. Ja tietysti harmillista Bar Hondan kannalta ja Takuma Saton kannalta, joka koko viikonlopun täällä on ollut erittäin hyvillä mieli ja luottavaisena. Nyt sitten iso pettymys, kun kilpailun aivan loppuvaiheessa tulee tuo konerikko, mutta tämä konerikko näyttäisi nyt sitten koituvan suomalaisen Kimi Räikkösen eduksi. Räikkönen nousee 8. ja ero Giancarlo Fisicellaan on myöskin kasvanut. Se on tällä hetkellä 1,8 sekuntia. Nyt toivotaan, että tuo Räikkösen Mersu kestää loppuun asti. Vielä 4 kierrosta ja sitten homma on sitä myöten selvä. Suomalainen nousisi tällä hetkellä ensimmäistä kertaa tällä kaudella M-pisteelle ja se on hieno saavutus, kun muistetaan se, että Räikkösen lähtöruutu oli 20. Hän lähti aivan koko joukon viimeisenä liikenteeseen ja täällä eilen sitä jo ennakoitiin, että kyllähän Kimi tuostakin ruudusta M-pisteistä taistelee ilman muuta, jos kone vain kestää, kun Barrichello ahdistelee sitten Jarno Trullia vielä oikein tosissaan. Ja eroa ei ole kyllä, sitä ei tarvitse edes katsoa tuosta, se on erittäin vähän mitä tuota eroa on. Jarno Trullilta yksi pieni lipsahdus, niin Barrichello, Brasilian mies, menee pommin varmasti ohi. Mutta hyvin on Trulli pitänyt tuon paikkansa tuossa, vaikka koko ajan ahdistaa niskassa. Rubens Barrichello erittäin kokenut mies, joskin on kokenut myöskin Jarno Trulli. Eli tässä nyt sitten konkarit vastakkain ja katsotaan kumpi näistä herroista tänään on vahvempi. Kumman pää kestää, nimittäin kalustossa ei pitäisi olla kummallakaan moittimista. Vaikka niin kuin äsken nähtiin, niin kaikki on mahdollista. Kimi Räikkönen on tällä hetkellä siis 8. ja ottamassa yhden M-pisteen. Ralf Schumacher ajaa hänen edellään puoli minuuttia edellä, eli tuo pyörähdys Ralf Schumacherille oli kostautumassa, mutta niin kuin tuossa äsken todettiin, niin tuomaristo tutkii tuon tilanteen vielä uudestaan kilpailun jälkeen ja järjestys tietysti saattaa sitten sitä kautta vielä muuttua. Saamme varmasti tuossa nimenomaan, niin kuin Timppo sanoi, niin suomalainen Kari Sulberg kilpailun tuomaristossa tänään saamme varmasti ihan selvällä suomen kielellä tänään vielä selvyyttä tuohon tilanteeseen, että mikä se tilanne oikein on, kun Jarno Trulli vielä pitää tuo paikkansa. Vielä pitää tuo 5. sijansa Rubens Barricellon edellä 0,6 sekuntia kellosta katsottuna tuo ero, mutta se ei ole montaa metriä noin niin kuin luonnossa, niin kuin kamerakin kertoo. Ja Michael Schumacher tekee vanhan tempunsa, ajaa nyt jo huomattavasti rauhallisempia kierrosaikoja ja pitää vain huolen siitä, että tuo auto saa ehjänä maaliin. Viimeinen kierros kesti Sumilta 26.8, kun Button hänen takanaan ajoi kierroksen 23.3. Ja tässä kilpailun loppuosalla myöskin Fernando Alonso tulee kovaa siihen. Juan Pablo Montoyan kantaan on enää 70 päässä ja tässä kuvassa näkyy jo molemmat autot hyvin ja Alonsolla on hyvä meininki päällä, 2 kierrosta matkaa maaliin. Mutta tietysti niin kuin on nähty, niin se ohituspaikan löytäminen on vaikeaa. Ensin pitää saada kiinni ja sitten pitäisi vielä löytää paikka ja niitä, kun ei oikein ole. Mutta ihan hyvä kisa kaiken kaikkiaan. Me jännittämme luonnollisesti nyt sitten tuota Kimi Räikkösen suoritusta vielä loppuun saakka. Kimin edellinen kierros 1.22.9, mutta noilla kierrosajolla niillä ei ole enää Kimin kannalta juurikaan merkitystä, kunhan vauhti ja kierrokset pysyvät Mersun koneessa loppuun asti. Ihan riittävinä pari kierrosta vielä mennään. Tässä Juan Pablo Montoya ja Fernando Alonso. 0,6 sekuntia väliä. Jarno Trulli, Rubens Barrichello heidän välillään 0,6 sekuntia. Eli erittäin mielenkiintoiset taisteluparit vielä tähän kilpailun loppuun saadaan. Montoya ja hänen selässään sitten Oviedon ohjus. Fernando Alonso, mies jonka kauteen valmistautumista ympäröivät suuret puheet. Eikä se nyt varsinaisesti ihan pieleenkään tietysti ole Alonson kohdalta mennyt. Hän on MM-sarjassa tällä hetkellä 5. 11 pistettä, mutta aika paljon on puhuttu ja aika paljon on myöskin odotettu Alonsolta. Tällä hetkellä olisi tulossa 4. sija, mutta palkintokoroke, sekin on vielä haarukassa, jos Montoya tuossa pienen ajovirheen tekee. Barrichello ajaa Trullia kiinni, 0,5 sekuntia, puoli sekuntia ainoastaan ero kuin tässä. Michael Schumacher kaikessa rauhassa ylhäisessä yksinäisyydessään kuittaa kierros toisensa perään. Valtavat aplodit tältä Imolan yleisöltä, jota täällä ennakkohuhuista huolimatta tänä viikonloppuna on ollut paikalla
varsin mukavasti ja tietysti oma arvoaan tekee se, että mahdollisesti kyseessä on viimeinen Imolassa ajettava GP. Toistaiseksi Michael Schumacher ylhäisessä yksinäisyydessään kurvaa kohti uransa 74. voittoa. Hän tekee sen tyylillä ja jälleen kerran on Schumacher tehnyt sen tempun, mitä ei välttämättä kaikki osanneet odottaa. Hän lähtee kakkosruudusta tähän kilpailuun. Ja jollain tavalla, vaikka Bartali ja Jenson Button ei ole tässä kisassa tehnyt virheitä, Schumi on tehnyt niitä vielä vähemmän. Se tuntuu aivan uskomattomalta. Ferrarin koneisto on jälleen toiminut kuin öljytty. Ja näin ollen Michael Schumacher saa kaikessa rauhassa noin 15 sekunnin erolla kurvailla tuonne uransa 74. voittoon. Ja kun tämä on Schumin uralla kilpailu numero 199, niin tasaluvut alkavat olla siinäkin mielessä täynnä. Sieltä tulee Michael Schumacher ja yleisö on noussut seisten osoittamaan suosiota tämän kilpailun voittajalle. Schumacher maaliin ensimmäisenä. M-pisteitä tällä hetkellä. Tällä kaudella kasassa täydet 40. Nyt sitten Kimi Räikkönen. Näyttää siltä, että Räikkösen auto kestää ensimmäistä kertaa tällä kaudella maaliin asti. Räikkönen ottaa yhden M-pisteen, ajaa 8. ja me riemuitsemme nyt McLaren Mercedeksen 8. sijasta. Hyvä Kimi, loistava suoritus ruudusta 20. Jossittelun paikka on tietysti siinä, että jos kone ei olisi tarvinnut vaihtoa, eli jos uutta moottoria ei olisi tarvinnut laittaa ja aikaa jokin olisi voinut Kimi ajaa, niin kuinka korkealle Räikkönen olisi painanut menemään. Se jää ikuiseksi arvoitukseksi, mutta positiivinen signaali on se, että Mersun moottori kestää loppuun asti ja myöskin David Coulthard suorittaa kilpailun loppuun asti ja tulee siellä 12 maaliin. Tässä nähdään sitten tuo hidastettuna vielä tuota taistelua. Joka tapauksessa tilanne on se, että Michael Schumacher tämän kilpailun ykkönen, Jenson Button hienosti toisena ja Juan Pablo Montoya kolmantena ja kärkikolmikko varsin odotettu, niin kuin medaljoiden kertoimetkin sen tuossa ruudussa kertovat. Fernando Alonso 4. Jarno Trulli tänään 5. Rubens Barrichello 6. maaliin. Ralf Schumacher pyörähdyksestään huolimatta 7. Ja Kimi Räikkönen siis ensimmäistä kertaa tällä kaudella M-pisteellä ottaa 1 pisteen ja ennen kaikkea pystyy ajamaan kisapituuden maaliin asti. Ja nyt täytyy muistaa, että kyseessä oli vasta kauden 4. kilpailu kuitenkin. Toki Schumacher menee omia menojaan. Pisteitä 40, Kimillä tällä hetkellä 1. Mutta onhan tämä nyt kuitenkin jo valoisampi tilanne. No onhan se, täytyy iloita silloin, kun on iloitsemisen aihe. Ja se, että tuo auto nyt kesti maaliin asti, niin se on ensimmäinen askel. Ja pieni lohtu on tietysti se, että saatiin samalla pistetili avatuksi. 1 pisteestä ei varmasti Kimille tässä vaiheessa ole mitään muuta kuin tämmöistä symbolista iloa. Mutta sen sijaan auton vauhti noita pahimpia kilpailijoita vastaan, niin se oli aika lailla lupaava. Ja niin kuin kerkesit sanomaan, niin jos Kimin lähtöruutu olisi ollut joku muu kuin aivan tuolta muiden takaa, niin kuka ties, Kimi olisi taistellut alusta loppuun asti pisteestä tuossa samassa porukassa, missä ajoivat Montoya, Alonso, Trulli ja Barrichello. Eli ei kovin isoista asioista ole enää kysymys, niin Kimi nousee tuonne muiden hyvien tallien joukkoon. Sen sijaan kyllä tuo Michael Schumacherin ylivoima, niin sen lisäksi, että sitä voi vain ihailla, niin sitä voi myöskin vain ihmetellä. Auto kestää ja käy kuin kone. Ja Michael Schumacher, mies, joka ei yleensä juuri virheitä tee. Eilisessä aikajossa aivan pieni lipsahdus pudotti hänet toiseen lähtöruutuun, mutta tänään ensimmäisen varikkopysähdyksen jälkeen aivan täydellistä hallintaa. Ja hänellä oli varaa ajaa tuon viimeisen stintin aikana jopa 2-3 sekuntia hitaampia kierrosaikoja ja nautiskella vaan ja katsella, kuin kansa katsomossa ja lehtereissä hänelle hurrasi. Erittäin iso hatunnosto myöskin Ferrarin varikkotyöskentelijöille nimittäin ja koko tuolle tiimille, koska 42 kilpailua Michael Schumacher on saanut nyt peräjälkeen ajaa ilman teknisen vian takia tapahtuvaa keskeytystä. Ja vielä kerran haluan sen nostaa esiin, että Jenson Button ja Bar Honda tekivät erittäin hyvää työtä. Varikkopysähdykset kohdallaan, ei yhtään ainoa virhettä, mutta jostain syystä Ferrari pystyi vain vielä täydellisempään työskentelyyn ja jostain ne erot vain tulevat. Jenson Button tähän uransa ensimmäiseltä paalupaikalta starttasi ja otti kuitenkin uransa parhaan sijoituksen. Ajoi tänään toiseksi ja jatkaa nousujohteesta suuntaustaan tällä kaudella. 2 kolmosia ja nyt sitten siihen perään kakkosia, kun Michael Schumacher
kurvaa sinne voittajana tuonne varikkoalueelle ja homma alkaa olla sitä myöten selvä, mutta eikin, kyllähän me täällä riemuitsemme myöskin sitten Jenson Buttonin puolesta. Hieno sijoitus, kakkossija kuitenkin, vaikka paalupaikalta lähti. Ehkä pieni pettymys karvastelee mielessä, mutta uskoisin, että se tämän illan aikana jo Jenson Buttoninkin mielessä kääntyy positiiviseksi. Aivan varmasti, ja täytyy aina muistaa se, että Bar Honda on mennyt tämän kauden aikana niin valtavasti eteenpäin suhteessa siihen, missä talli oli vielä vuosi sitten. Ja Jenson Buttonin ura jatkaa koko ajan vain nousuaan. Eilinen aika-ajon paalupaikka ja tänään uran ensimmäinen kakkossija, niin ei tämmöisen suorituksen jälkeen voi missään tapauksessa olla pettynyt. Voitto on luonnollisesti aina voitto, mutta tässä kohtaa niin samalla kun Michael Schumacher riemuitsee tuolla autosta noustuaan uransa 74 ja tämän kauden 4. voittoa, niin lähestulkoon yhtä tyytyväinen ja onnellinen mies on tässä häntä halaava Jenson Button ja Juan Pablo Montoya, joka nyt tällä kertaa joutui tyytymään 3. sijaan, ei välttämättä tunne aivan yhtä suurta riemua, mutta ikään kuin pitää omia mahdollisuuksiaan edelleen hyvin hengissä, ajatellen loppukauden maailmanmestaruustaisteluja. Pitää paikkansa. Michael Schumacher, Jenson Button, Juan Pablo Montoya siis kärkikolmikko. 4. Fernando Alonso ja 5. Jarno Trulli, joka pystyy loppujen lopuksi pitämään Rubens Barricellon takanaan 0,4 sekunnin turvin. 7. Ralf Schumacher ja 8. kuten todettua, Kimi Räikkönen ensimmäistä kertaa tällä kaudella maaliin saakka ja M-pisteelle 1 piste. Se on laiha lohtu, mutta signaali positiivisesta tulevaisuudesta ja uskotaan siihen, että vähitellen alkaa tuo rytmi löytymään myöskin tuolta hopeaharmaiden pilttuusta. Kilpailuja on kuitenkin vielä jäljellä vaikka kuinka ja paljon. Näistäkin kuvista näkyy, että yleisöä paikan päällä tänäkin vuonna Imolassa ihan mukavasti palkintopallilla. Odotellaan sitten tämän päivän sankareita Michael Schumacheria, Jenson Buttonia ja Juan Pablo Montoyaa. Käydään nuo erot nyt vielä kärkikolmikon osalta läpi. Loppujen lopuksi maalissa Jenson Button 9,7 sekuntia Schumacherille jääneenä ja Juan Pablo Montoya 11,9 sekuntia Buttonista, eli 21,6 sekuntia Michael Schumacherin perässä. Ja rutiiniluonteiset Ferrari-juhlat ja tietysti Imolassa kotiradalla on erittäin mukava juhlia. 35-vuotias Michael Schumacher ajoi siis uransa 74. voiton ja pisteitä tällä hetkellä uralla kasassa 1078, ja se on aivan huikea määrä. 4 kilpailua, 4 voittoa Schumacherin osalta. Tämän kauden saldo. Jenson Button nousee myöskin nämä pisteessä kohisten, kun tässä nähdään noita autoja kisan jälkeen, kun palkintopallilla alkaa olla valmista ja tuttu hyppy sinne ykköskorokkeelle. Michael Schumacher tuulettaa. Jenson Button myöskin iloinen mies ja kuuntelemme tässä vaiheessa voittajan kansallislaulut.